podcast ei riipu siitä, missä sun mikki on. Ah, mutta kyllä sä tiedät, kyllä se ääni pitää kuulua hyvin. Joo, se on totta. Mä vähän editoin niitä ääniä. Et sä ollut kummikaan, että mä oon se, joka kuulostaa, joka puhuu tunnelista, tiedät sä. Sä ollut, you know, you make quality stuff, so you know. Meidän pitää laatu. Siis I appreciate that, ja mä yritän, mutta sit tiedät se quality tulee siinä, kun sä teet mahdollisimman monta virhettä. Niin sit sä alat oppia, että mikä toimii, mikä ei, tiedätkö? Ei, mutta sen takia me ollaan täällä. Eiks niin, tekemässä virheitä. Mä just laitoin mun storyin. Mä en tiedä, näitkö sen Denzel Washingtonin klippi, missä on se joku kaverin kanssa. Okei. Okay. Mä en oo kattonut vielä sitä. Ei mitään hätää. Ei, kerro mulle. Kuka ei tuomitse. Ei. Mut kerro mulle. Consistency is the key. Oh man. Mut kun ihmiset, jos ei ne oo tarpeeksi oikeesti tuottavia ja pysy siinä niiden niin kuin tuottavuudessa ja ylipäätään siinä, no mikä se olisi suomenkielinen suomennos konsistenssillä? Jatkuvuus. Jatkuvuus, mikä se toinen sana on? Sinnikkyys. Sinnikkyys. Kuvaa paremmin, joo. Mm. Ihmiset, jos se on tarpeeksi sinnikkäitä, niin se myös tavallaan nostaa sitä epäonnistumisen kuvaa mun mielestä enemmän, mutta ihmisillä on myös ehkä tavallaan taipumus vähän vajota. Mm. Koska yleensä sinnikkyys ei ole mukava. Eihän se tarkoita sitä, että se on mukava, jos pitää olla sinnikäs. Mm. Se on epämukavuusalueen ulkopuolelle menemistä. Mm. Ja se, että sä käännät sen epämukavuuden mukavuudeksi. Mm. Missä asiassa sä oot ollut sinnikäs? Koko mun elämä. Koko mun elämä. Tiedätkö se, mikä se nyrkkeilijä on? Wilder. Joo. Sitten kun se flippaa, mitä se sanoo? Until this day! Ei, mutta missä asiassa mä oon ollut sinnikäs? Hey, by the way, cheers. Cheers. Tää on hyvä, niin kuin oikeasti. Cheers. Tää on... Mut sä teit puolet siitä, no, sä bangeri. Maidot siihen. No, bangeri. Missä asiassa mä oon sinnikäs, kautta mä oon ollut sinnikäs? No mä sanon suoraan, nythän mulla on toi... Mä en halus kutsua sitä juoksuhaasteeksi, en missään nimessä halus kutsua sitä haasteeksi. Se on ehkä pikemminkin nimenomaan sitä epämukavuusalueen ulkopuolella olemisen harjoittamista. Mm. Ja siinä mä olen sinnikäs. Ja jotta mä avaan tämän vielä isommin ja selkeämmin, niin mä en tiedä miten paljon sä tiedät, mutta mä oon nyt on 115 päivä, kun mä oon juossut putkeen tammikuun ekas päivästä lähtien. Siis mä katon sitä ja mä saan tosi paljon motia. Okei, nice. Niin kuin, että mä saan silleen, että okei, jos toi tekee ton, niin kyllä mäkin pystyn. Tai sille, ei silleen, että mä katon sua alaspäin, vaan silleen, niin kuin, että loppupeleissä se on yksi päivä kerrallaan. Ja sit just mun niin. Mielestä se on tosi niin kuin kaunista nähdä. Ja vaikka sä lopettaisit, en mä sille unfollaa sua, sen takia Raato lopetti. Just that. Mut silleen... I'm losing my followers. Eiks niin? Tää mun nettihaippi laskee nyt kun mä oon aloittanut ne juoksu, niin mä saan hitosti huomioon ja ei toi vitsi vaan. Mut siis siisti kuulla, että äijä on motivoitunut. Ehkä siinä on myös se, minkä viesti, koska aina joku kysyy jossain vaiheessa, että mikä sun viesti on tämän sun toiminnan takana. Niin ehkä se viesti myös on puhtaasti se, mitä mä pyrin tuomaan ja mitä koko ajan mä jalostan näiden mun juoksujen aikana. Että se mun viesti jalostuu ja menee kirkastuu. Mut ehkä se, mitä mä yritän puhtaasti tuoda esille, on se, että mulla on kaikki ihmisiä. Meillä on kaikilla samat lähtökohdat. Ja mä en tiedä, saanko mä sanoin näin, kun tää saattaa kuulostaa jonkun korville tosi rajulta, mutta meillä on kaikilla kaksi jalkaa suurimmalla osalla. Mm-hmm. Puhutaan nyt ihmisistä, joilla on vaikka kaksi jalkaa ja kaksi kättä. 10 varvasta yhteensä. Ja jos sulla on kyky hyödyntää niitä ja sä mietit, että ei vitsi, että mun tekisi mieli tehdä jotain, mutta mä en tiedä, jaksaks mä. Niin vielä kerran mä toistan, mä en halua nyt kuulostaa rajulta, mutta jos sä aina unelmoit asioista tai sä haluisit tehdä jotakin, sulla on joku tavoite, mitä kohti sä haluisit mennä, mutta jos se vaan pysyy täällä mielessä eikä tavallaan siirry käytännön tekoon, niin sä vähän niin kuin petät itses. Mm. Sä petät itses koko aika ja tavallaan meillä kaikilla on taipumusta. Mä uskon, että me kaikki ollaan oltu siinä tilanteessa joskus elämässä, että me siirretään aina joku meidän kiva proggis seuraavalle päivälle. Niin pitkään, kunnes tulee semmoinen henkinen raskaus.
ja tuntuu, että tiedätkö, se idea, joka painoi joskus 1 kilon, ja silloin kun se painoi kilon, se oli tiedätkö, tosi kivaa ja sitä oli kiva pallotella. Sä pystyt niin kuin mielikuvituksellisesti nostaa, tiedätkö, tehdä hemosarjoisen mielikuvituksen ja idean kanssa, mutta sitten kun sä vähän venytit siitä pidemmän aikaa ja yllättäen se idea alkoi painaakin 50 kiloa, niin koko konsepti tuntuu raskalta. Mm. Mikä se sun tavoite on, niin kun sä puhuit tuossa, että sä niin kun tavoittelet jotain? Vai onko se silleen, että sä jatkojalostat sitä? No jatkojalostus joo, mutta ehkä siinä on myös se, että mä opetan itselleni, koska mä tykkään siitä ajatuksesta, että ihminen ei ole ikinä valmis. Ihan sama, että sä 60-vuotias, mä oon 30 nuori. By the way, nuori. Okei. Okay. Mäkin oon 30. Sä katsoit vaan, damn you old! Damn you old! Mut cheers for that, 30's club. Näin. Mut siis mä opetan itselleni koko ajan uusia asioita. Ja tavallaan mä oon aina ollut sellainen ihminen, mä tykkään ideoida hirveästi, mut sit taas mä tunnistan itteni toisessa lokerossa, että mä oon myös se tyyppi, joka osaa unohtaa ne asiat tosi nopeasti. Niin tavallaan mä opetan itselleni uudelleen sinnikkyyttä ja mä haluan myös nostattaa niitä epämukavuuden tuntemuksia, jotta mä pystyn kääntämään ne voimavaraksi. Ja sitä tunnetta ei voita mikään. Eli esimerkiksi vaikka sanotaan, nyt kun mä aloitin juoksemisen tammikuun 1. päivästä lähtien, niin voit olla varma, että mä oon käynyt läpi kaikki säät. Kaikki kelit. Joo. Niin kuin kuvittelet tammihelmimaalis, millaisia kelejä on ollut ulkona. Ei hirveän kiva. Ihmiset pääsee kotiin kellon 6 iltapäivällä ja ne katsoo ikkunasta ulos ja ne katsoo räntää, lunta, jääpuikkoja. Mm-hmm. Mä oon vetänyt kaikki ne päivät. Niin tavallaan tollasten läpi kun pääsee, niin sulla on aika voittamaton olo. Mikä sai sut siihen, että sä lähit tolle niin kuin polulle? No siis haluatko nauraa vai haluatko vakavoitua? No siis, I don't know, se mikä susta tuntuu hyvältä. No kaikki tietysti, ne on kummatkin emootioita ja mun mielestä mä tykkään hyväksyä emootioita, tietysti, tai silleen, niin että elämä on täynnä erilaisia tuntemuksia, tietysti, mm-hmm. joskus tekee meille itkeä, joskus sä oot surullinen, ja sit kun sä oot surullinen, älä kaipaa sitä, että miksi mä en ole iloinen, vaan tietysti, niin kuin, että hei, miltä tää tuntuu, mikä tää on, tietysti, niin kuin, että just feel it, tietysti, vähän niin kuin silleen, että ei kaikki maistu sokerilta. Ja se on hyväkin niin. Joskus sä haluat jonkun ruoan, että se maistuu hapokkaalta tai kirpeeltä, tiedätkö? Kyllä, siinä on niin oma juttunsa. Kyllä. Mut sit jos sun elämä on pelkästään suru, niin sit se on kyllä aika surullista. Mut silleen niin kuin, että yritän... Okei. Mä huomaan näin sun hoikoreitit. Tiedätkö, mikään ei ole niin kuin silleen... Me eletään jatkuvasti pienessä ristiriidassa, tiedätkö? Niin joka päivä. Ja sitten kontrastieroja. Ja sit se on, it is what it is. Kyllä. Se 30s antaa tällaisen niin kuin insight, tiedätkö? Mut to life. Ehkä siinä on myös osittain se, että kun mä koin jotenkin, että kun... Se kolmekymppisyys yhtäkkiä iski, niin ei, mä en ole missään vai stressannut ikää. Miten tämä koko juttu se alkuunsa, siis kuten mä kysyin äsken sulta, että haluatko nauraa vai vakavoituu, siis tämähän lähti periaatteessa aika läpästä aluksi. Oli uuden vuoden aatto ja sitten se oli jotenkin hauskaa pallotella sitä konseptia, kun kaikki aina puhuu siitä, New year, new me, oh my god. Ja sitten se vanha kunnon sanonta, että yhtäkkiä tiedätkö, eliksiat myy tiedätkö, vuoden ennätysmyyntejä salikortteja ja ne katsoo, kun jengi ahkeroi sinne salille 2 viikkoa putkeen ja salit on taas tyhjiä. Niin me pallottelin sitä ideaa sille, mitä jos mä oikeasti lupaisin itselleni jotain, mutta jotain, joka ei tavallaan tipahtaisi siihen uusi vuosi, uusi minä -teemaan, vaan tavallaan, että se olisi oikeasti ympärivuotinen, joku sellainen, johon mä kykenen, joku sellainen, joka on helppo lopettaa ja jossa on helppo luovuttaa. No sitten mä aloin miettiä, että mitä asioita mä tykkään tehdä. No mä tykkään tehdä monenlaisia asioita. Mä puuhastelen paljon puutarhassa. Mä ajattelin, että no mut se on muutenkin mulle semmoinen sydän asia nyt 3 vuoden aikana. No mä olin miettinyt, siis 3 vuoden aikana siitä on tullut mulle todella sydämenläheinen, kiitos. Tää kahvi on vahvaa. Sydämenläheinen asia. Sitten mä ajattelin, skip, ettei sekään. Sitten mä mietin saliin,
salin kanssa mä vähän painiskelin silleen, no mut annan keksiä tekosyitä. Ja sit yllättäen mulle tuli mieleen lenkkeily. Siis mä ajattelin, itse asiassa joo, että eihän mä tykkään lenkkeillä niin paljon. Mä vihaan juoksemista. Siis kerro mulle 5 tyyppiä, jotka sanoo sulle, että tykkää lenkkeillä. Niin. Niin. Ja sit mä ajattelin, että okei, tää on sellainen, johon aina ihminen löytää ajan. Ja sä et ikinä periaatteessa voi keksiä mitään syytä, että miksi et sä kävis lenkkeilemässä, ellei sulla olisi oikeasti jalka murtunut. No sit mä nappasin tämän lenkkeilyn ja mä aloin miettiä, miten mä lähden jalostamaan tätä? Miten mä teen tästä itselleni sellaisen asian, että mä oikeasti saan joka päivä sen hyvän dopamiinifiiliksen, tai siis hyvän annoksen dopamiiniin, sen hyvän olon tuntemuksen. Sitten mä mietin, okei, mä menin Googleen, mä menin katsoa, okei. Mä kirjoitin, okei, kuinka paljon ihminen lenkkeilee päivässä. Okei, sitten no, totta kai Google antaa sen pehmeämmän vastauksen sulle. 2 kilometriä ihminen pysyy elossa. Tai hyvä läppä. Sitten mä jalosin lisää sitä. Mä katsoin, okei, no mitä jos mä juoksisin joka päivä 5 kilsaa? Mä pallottelin, mä miettin, okei, no mä en tiedä, sä oot ehkä parempi tästä näin, mutta eikö se sanonta mene niin, että kun ihminen kävelee vähintään 10 000 askelta päivässä, niin se on tavallaan hyvinvoivan ihmisen merkki. Joo, se on joku semmoinen mittari, mä oon kuullut. Fuck that shit, anteeksi, mä kirjoitan. Ei mitään. Mä en usko siihen, vaan on muitakin aspekteja, millä ylläpitää sitä hyvää terveyttä. Hypätään tähän kelenkkeilyyn. No sit mä päätin, mä löin lukkoon sen 5 kilsan. No mä kuvasin, tässä vaiheessa oli hauskaa vielä. Mä kuvasin videon, jossa mä heitin ihan läpällä, että hei, tsekatkaa, uuden vuoden päivä. Mun tavoitteena on juosta joka päivä vähintään 5 kilsaa. No sit mä laitoin sen, mä juoksin sen, mulla oli helle hyvä fiilis, meni himaa, mä olisin, no kyllä mä juoksen seuraavankin päivänä. Sit se alkoi juurtua mun päähän, eli siitä alkoi tulee enemmän semmoinen konkreettisempi ja konkreettisempi tavallaan haasteen muotoinen taski, jonka jälkeen se alkoi muuttua sit mulle enemmän henkilökohtaisemmaksi se koko juttu. Eli mä aloin niin kuin löytää sieltä uusia, mä löysin siis matkan aikana, mä oon löytänyt niin uudenlaisia tuntemuksia itsestäni, mitä mä oon aikaisemmin löytänyt. Mitkä ne on tai mitä tulee mieleen? Mitä mä oon käynyt juoksun aikana läpi? Me puhuttiin äsken surusta, mä oon käynyt surua, mä oon käsitellyt surua eri tavalla, koska tavallaan me juoksin alussa aika paljon. Itkien. I wish. Mä en vaan paljasta teille sitä. Right. Kohti joku laittaa someen, hei tää tyyppi jos 5 kilsaa sai itkien. Miten? Siis tuntemuksia. Mä juoksin, mä käsittelin surua ja tavallaan siihen vaikutti myös aika pitkälti se sää. Aika hämärää, kun mä oon juossut. 50% mun juoksuista on tapahtunut hämärässä tai siis iltapainotteisissa olosuhteissa. On tapahtunut ja tavallaan kun sun aivot tottuu siihen, että sä oot aina iltahämärässä juoksemassa, niin sä ajattelet asioita ihan eri tavalla. Mm. Sä motivoit ittees ihan eri tavalla. Ja kun sun psyyke ampuu tiettyyn pisteeseen asti, niin mulla kun sit tulee aika paljon myös niitä tuntemuksia, että okei, että nyt mua hapottaa, mulla on 3 kilsaa tiedätkö, mennyt vasta ja nyt tuntuu, että ei enää tyyli jaksa. No sit mä olen luomaan erilaisia skenaarioita. No ajattelin, että joku sun kaveri on vaaratilanteessa, sun on pakko juosta nämä 2 kilsaa, että se pelastuu. Kuulostaa oudolle ja hassulle, mutta siis tällaisilla asioilla mä tavallaan psyykkasin itteeni. Ja sitten siinä saman suun tulee sit niitä erilaisia tuntemuksia. Et ihan niin kuin puskista sun tulee yhtäkkiä se surun tuntemus ja kaikkea tällaista. Joo, siis tiedätkö, mä pystyn samaistuu tietyllä tavalla, kun yhdessä vaiheessa mä tein silleen, että joka viikko mä juoksin 10 kilsan niin kuin lenkki. Joo. Silleen ei hirveän nopea, se oli aika hidas tahti. Joo. Ja sit samalla mä kuuntelin David Gogginsin äänikirjaa. That's my guy. Ja sit kun mä kuuntelin, siis mä oikeesti pystyn vaan tehdä sen takia, että mä kuuntelin sen kirjaa ja mä oon kuunnellut pari kertaa. Ja se on semmonen kirja, mitä mä kuuntelen aina silloin tällöin. Joo. Musta tuntuu, että se on... No mä veikkaan, että se ei ole ehkä kaikille se kirja, mutta mä sanoisin ainakin 80% ihmiselle se on se kirja. Tiedätkö, että niin kuin you just need to hear that stuff. Se, niin monesti mä pystyn puhumaan omasta elämästä, että mä oon luovuttanut ennen kuin mä edes yrittänyt. Tai että en ole edes yrittänyt kunnolla ja tälleen. Ja sit mä huomaan silloin, kun juoksee, sä oot niin sun omien ajatusten kanssa.
sit se just, että no mites mä kävelen tämän lopun. Tiedätkö, ihan sama, onko se, mutta siinä on ero, että onko se niin kuin, yrität sä juosta tai kävelet sä. Joo. Vaikka sä kävelisit nopeammin, mutta se on, siinä on joku ero. 100+. Mä en tiedä, mikä se on. Ei, siis mä hiffaan täysin. Ja just... sit mä silleen, I'm not gonna give up, tiedätkö, ihan sama, vaikka mä en mene eteenpäin, tiedätkö, pitää mennä. Mutta sit tulee taas toinen pysäkki. Ja eri pysäkeissä, tiedätkö, se inner dialogue kyllä on erilainen. Voi kuulla, sä voit vaan kuvitella, jos ihminen on juossut 114 päivää, niin millaisia sisäisiä dialogeja ihminen käy itsensä kanssa. Ja tavallaan sit jossain vaiheessa, kun ne juoksut menee niin pitkälle, että sä et enää tavallaan edes niinku, tavallaan, mä ripottelisin ehkä ne levelit 3 tasoon. Ensimmäinen leveli on se, kun sä tavallaan tunnet sen kivun, sen rasituksen, fyysisesti sä tunnet kaiken tämän. Ja sit toinen leveli on se psyykkinen hetki, eli tavallaan kun sä kontrolloit sun kuntoa, sä tiedät, että sun fyysinen puoli kestää, mutta nyt sä käyt sitä psykologista puolta koko aika. Ja 3. on sitten noin 2 yhdistettynä, ja sit sä käyt oikeasti keskustelua sun mielen kanssa. Sitä taistelua, kun sä oikeasti alat miettiä silleen, että onko tässä mitään järkeä, ja kun ne äänet vahvistuu. Eli tavallaan silloin me aletaan mittaa, tai silloin mä uskoisin, että ihminen mittaa, että kuinka tyyni hän pystyy olemaan stressitilanteessa tai kovan paineen alla. Ja tällaisia tuntemuksia mulla on myös tullut tosi paljon nyt viime aikoina. Että tavallaan mä pystyn juosta ja pitäisikö sanoa, että mä nautin siitä nytten. Nautit sä enemmän sen jälkeen vai siinä hetkessä vai siinä alkuvaiheessa vai muuttuuko se siinä? Se on aika sekamelskaa. Riippuu päivästä. Joo, riippuu päivästä, riippuu fiiliksestä, riippuu musiikista, riippuu ihan siitä, että ensimmäisestä hengenvedosta, kun aloittaa juoksemisen. Se riippuu niin monenlaisista tekijöistä, että ensimmäinen askel yleensä määrittelee, että millaisen fiiliksen mä lähden. Yrität sä niin kuin hallita tai jotenkin saada jonkunlaista kontrollia sun, yrität sä vaikuttaa siihen, että miten, how you feel about yourself. Että jos sä pystyt tossa tilanteessa vaikuttaa, että how you feel when it's raining, and you don't feel like running, tiedätkö, ehkä sun vaatteet on märkiä, tiedätkö, niin kuin se juoksu itsessään on, mutta sanotaan, että kaikki menee huonosti niin sanotusti, tai se, the odds are against you, tiedätkö, kaikki just mitä voi tapahtuu silloin. Just näin. Ja sit sä yrität silti vaikuttaa sun mielen tilaan ja mielen rauhaan. Onko se mitä sä yrität niin kuin treenaa? Kyllä se on sitä. Kyllä se on aika pitkälle sitä, että tavallaan, tiedätkö, päivä kuin päivä, sää kuin sää, tilanne kuin tilanne. Oletko nähnyt, että tämä on vaikuttanut sit sun arkielämään? Tosi paljon. Millä tavalla? No siis mä itse huomaan, että mä muutenkin, että jos sä katsot niinku ulkopuolisena, jos sun pitäisi kuvailla mua, niin millainen mä oon? No sä oot tosi motivoitunut, energinen, mä en oo ikinä nähnyt sua huono tuulella. Niin nyt laitat toi 2. Totta kai energiaa tuossa on tullut tosi paljon ja se tuntuu tosi kivalle. Eli kun sä huomaat itse tässä silleen, että hei, mä en ärsynyt enää tietyistä asioista. Tiedätkö, kun ihmisillä on myös tapana tavallaan imasta muiden energia. Että silleen, jos jollain on vähän sellainen nag, niin sä vähän taivut myös siihen ja vähän nappaat siitä ja susta saattaa kans tulla vähän semmonen no ihan sama. Musta tuntuu, että enemmän ihmiset on, tai silleen, että mieli menee tohon tilaan helpommin kuin että silleen, että se on ylläpitoa. Olla positiivinen ja optimistinen on mun mielestä paljon, sitä pitää ylläpitää. Mutta olla negatiivinen ja silleen niin kuin huonolla päällä ei tarvi niin kuin ylläpitää. Sä pääset siihen ilman tekemättä mitään. Joo, ja siis sehän on ihan ihmisen oma valinta. Et vaikka me eletään maailmassa, jossa tunteiden tunteminen on täysin okei, täysin fine, mutta jossa joissain määrin ihmiset itse aina päättää, missä tunnetilassa he ovat. Näin mä itse uskon vahvasti. Eli jos mä olisin vaikka tähän tullut istumaan ja olisi ollut tosi tietysti myrtsi ja olisin valittanut mielenkiivuista, niin sehän olisi tunnetila, jonka mä oon päättänyt. Sä puhut nyt musta. No. Sä oot silleen, oh my god,
onko mä terapiatuolissa vai missä mä nyt oon? Kumpi antaa kummalle terapiaa, tiedät? Niin ei mut siis, sori mä otan tähän näin. Ei mitään. Mut siis, tuntunut hyvälle. Tosi tosi hyvälle tuntunut oikeesti. Mä haluan kysymys, mitä yleensä mä kysyn alussa, mut silleen, että kuka on Michael? Mut me kutsuttiin sua Nigeliksi tai silleen, niin kun mulla on tosi paljon, meillä on tosi paljon läheisiä ystäviä, jotka on kavereet keskenään. Ja sitä kautta mä tiedän sut. Siis mä aina joudun sanomaan. Tää on varmaan pisin keskustelu, mitä me ollaan ikin pidetty. Näin mä tiedän, me ollaan kyllä puhuttu aika pitkää puhetta. Ei, meillä oli hyvä keskustelu silloin. Siis kun mä äsken sanoin sulle, ennen kuin me alettiin painaa mitään rekordnappulaa, niin mulla on hyvä muisti. Siis mä muistan asioita ihmisistä. Siis mulla on sellainen aivokapasiteetti, että mä muistan ne randomeimmät faktat. Joo. Niin kuin just ne asiat, että sä, jos sulle tulee todennäköisemmin se fiilis silleen, että the fuck? Miten sä muistat ton? Ja sit sulle tulee goosebumps silleen, oh shit, että mä oon sanonut noin. Niin. Mä muistan, kun me oltiin silloin Stacyllä sun kanssa. Mä palaan kohti siitä, kuka on Michael. Mä muistan, että me oltiin sun kanssa Stacyllä ja sä olit ostanut tyyli just uuden kameran. Olitko sä silloin gigantis vielä hommissa? Nyt sä oot silleen, holy shit. You see? Tätä mä meinaan. Ja mun muisti on tosi yksityiskohtainen. Ja kun mä muistan just ne oudoimmat asiat. Että keskustelu on saatu käydä, että on saatettu käydä keskustelu parikymmentä minsaa, mutta mä poimin sieltä ne detailit. Niin sä olit gigantistöissä ja sit sulla oli lautamessissa ja me keskusteltiin pitkään. Me keskusteltiin, että se just kamerahommista, sun fiiliksistä ja silloin sä puhuitkin tästä podcast-hommasta silloin mulle ja kerroit sun visioista ja joo. Tiedätkö tuosta muistijutusta, musta tuntuu, että me muistetaan niitä asioita, mitkä herättää parhaiten fiiliksi. Niin, tai mitkä jättää niinku jäljen, tiedätkö, eri ihmisissä. Mä niinku, heti kun mä mietin sua, niin mulla tulee Mamaf mieleen, koska mun kaverit on hypettänyt sitä ja mä oon nähnyt niinku niin moni kavereista, tiedätkö, niinku kyllä. On ollut tosi ylpeitä siitä proggiksesta ja voidaan puhua siitä niinku myöhemmin. Mut se on niinku eka juttu ja sitten vähän sen tulee mieleen muoti. No, Mamaf on vaatebrändi ja sitten sun niinku työpaikasta mä oon törmännyt sut siellä ja sitten sekin liittyy niinku vaatteisiin, kyllä, muotiin. Kyllä. Ja sitten niinku ylipäätänsä sulla oli niin semmoinen vähän erilainen swag, tiedätkö, niinku verrattuna niinku. No mihin mä vertaan, mut silleen, tiedätkö, niinku, ja mä tykkään siitä, koska mä itsekin yritän niinku put a statement, tiedätkö, ihan sama niinku, että mikä se on. Et jos se ei ole mitään, niin sit se on tää punainen pipo, tiedätkö, mä meinaan. Jotain. ja mun mielestä vaatetus on semmoinen asia, missä jokainen pystyy vaikuttaa siihen. Tiedätkö, sä et pysty vaikuttaa sun ihon väriin, eikä sun tarvikkaan. Ja sun nimeen sä etes valitse. Tiedätkö, sä olis siistiä, jos sä niin kuin pääset silleen, niin kuin pelissä silleen maailmaan. Sitten sä silleen, choose your name. Tiedätkö, kyllä. Tiedätkö, ja sulle ei mitään viitekehystä maailmaan. Sun mielessä on joku cool nimi. Sitten sä silleen, aah, toi on vähän outo. Ei, mutta hiffaa täysin. Ja puheen ollen oudoista nimistä, mun nimi on tosi semmonen nimi, mitä mä en oo kuullut kenelläkään muulla. Mä oon tyyli varmaan ainoa muttakin Suomessa, mä veikkaisin. Sun pitäisi olla oikeasti ylpeä. Ja sit kun mä menen googlaan itteeni, niin mikä ei hyvä asia tai idea, niin sit mä näen, että siinä on niinku toinen äijä, jonka nimi on muttakin myös, tai muttakin, ja se on joku Talibanin bossi, tiedätkö, sen generaalista on sille, oh man. Sivuhistoria putsaaminen. Mä en käynyt täällä. Karhuryhmä tulee seuraavaan. Kyllä. Ei, vitsi oli. Mut siis vaatetuksissa silleen, että vaatetus on mun mielestä yksi tapa, mitä sä pystyt ilmaista ittees. Ja sit se on semmoinen asia, mitä sä pystyt vaikuttaa. Ja sit se ei oo ees sitäkään, että sä ostat kaikista kalliimpia juttuja, vaan se on niinku, miten se istuu sun päälle ja sopiiko se sulle. Ja sit tietenkin sä voit olla ite aina sit niinku eri mieltä muidenkaan, että onko toi ok pukee tällaiset, meneekö tää tonkaa tai ei. It's not a big deal, but I think it's fun thing about lives. Tiedätkö, niin kuin, ja sitä ei tarvi, ja sä voit vaihtaa sen. Kyllä. Ja meidän pitäisi vaihtaa myös mielipiteet samalla tavalla, kun me vaihdetaan meidän vaatteet, tiedätkö. Ja jos sä löydät paremman, niin just go for that, tiedätkö, niin kuin, don't be married to it. Quote. Ei, ja sit ei, mutta siis oikeesti äijä nostaa aika hyviä pointteja. Mä oon aina ehkä ollut itse sitä mieltä, mikä tulee vaatteisiin, pukeutumiseen,
Ja ihminen tuo itsensä aina parhaiten tai osittain tuo hyvin itseään esille pukeutumisen kautta. Ja ihminen pystyy ilmaista sanomatta mitään oman fiiliksensä vaatteiden kautta, vaatteiden värien kautta tai sävyjen kautta. Ja siinä on niin monta aspektia, mitä vaate tekee ihmiselle. Ja tietysti just se, että no, nykypäivän tämä yhteiskunta, jossa me nyt eletään, on hyvin, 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 hyvin tyyli, muoti, tarinankerrontapainotteinen. Ihmiset on paljon rohkeampia. Ihmiset uskaltaa, joka on tosi siistiä. Että me eletään muutenkin, tai ollaan, no siis, jos mä mietin omaa nuoruutta, silloin kun koko tuo homma alkoi, kun mama laitettiin pystyy ja se oli just sitä, tiedätkö, pipoaikaa, että oli 5 eri väristä pipoa, ja oli se makea logo, ja sitten ihmiset käytti niitä meidän teepaitoja, ja oli huppareita ja kaikkea, niin me elettiin sellaisessa kuplassa, että tiedät sä, että jos oli joku iso hypetys, mitä kaikki käytti, niin sulla piti olla ne samat. Ja sitten kukaan ei uskaltanut tavallaan mennä oikealle tai tiedät sä, poiketa siitä. Sä olet kuullut joukkoa. Joo, kuullut joukkoa. Tai sitten ehkä siinä myös pelättiin sitä, että vitsi, jos mä erotun jengistä ja jengi ei niinku pidä tästä, niin sitten oli se pelko, että okei, mä oon outo. Ja 15-16 vuotta myöhemmin, mikä on nyt se kuulijan juttu? Jos sä oot mahdollisimman outo, I guess. Silleen, että sä tuot itteestä nimenomaan esille just sen mukaisesti, tai just sillä tavalla, mistä sä itse tykkäät. Ja mä oon aina sanonut, jos joku tuntuu hyvältä sun päällä, silloin se kertoo myös toiselle tai katsojalle, joka katsoo sun kledyä. Se katsoja näkee ne sun kledyt makeena, koska sulla on todella itsevarma olo. Ja sä näytät myös sellaiselta, että sä viihdyt niissä vaatteissa. Niin sehän saa näyttää myös ne vaatteet makealta. Se on vähän niin kuin, että mitä niitä nukkeja kutsutaan, jolle pistetään niitä vaatteet päälle. Mallinuket. Joo. Niin sit se on vähän niin kuin, että sä pystyt vaikuttaa, että millainen mallinukke sulla on, että miltä se näyttäytyy. Ja sit se on paljon isompi asia, koska se ei ole vaan vaate, se ei ole vaan sinä, vaan se on se fuusio siitä asiasta. Kokonaisuus. Joo. Just näin. Joo. Onko sulla ikinä ollut sellainen olo, tai milloin sä muistat viimeksi, että sulla on ollut sellainen olo, että okei, näin nyt, mä en oikein fiilaa näitä vaatteita. Tuleeko se joku usein sellainen? Vaan puhutaan, tietysti, miltä se näyttää, sit, kun se on tosi siistiä. Mutta... mä oon vähän sellainen ihminen, että tää kuulostaa tosi ironiselta, mutta mä oon rehellinen. Se on ihan mä puhun vaatteista faktoja. Siis niinku, vaan faktoja. Vaikka mä niinku oon vaatteiden kanssa tekemisissä ja mä en tiedä, onko tää osa syy myös siihen tähän mun seuraavaan vastaukseen. Mä oon vähän semmonen who cares. Mä herään aamulla, kotona mä kuulen aina siitä, että tosi melkein joka päivä silleen, että sä vaan heität vaatteet päälle ja sä vaan kävelet pois. Koska mulla on vaan silleen, että no, mä katson vaan ne, mitkä tuntuu hyvälle. Niinku silleen, että who cares. Sitten jos mulla on hyvä olla, I'm fine with it. Ja se tietynlainen semmoinen effortless, tiedätkö? Joo. Et not trying too hard on se cool. Joo. Jos sä mietit, mikä on cool, niin yksi niistä asioista on not trying too hard. Joo. Tai siis mä liputan niin paljon mukavuuden puolelle. Niin kuin mukavuudelle. Et totta kai on eri... Se on se 30, bro. Anna vielä kerran tuohon. That's my guy. Nämä on mun salikengät ja juoksukengät. Jo. Ja sit mä muistan, kun mä ostin nää, siis mun kaveri, tiedätkö, joka on mua pari vuotta vanhempi, se niinku kattoi silleen, että mitä nää on. Mä oon silleen, kuuntele. Sit kun tulee se ikä, milloin se mukavuus tulee ekana, tiedätkö, sit se näyttää tältä. Ei, mutta for example, niin kuin esimerkiksi, kun mä oon palstalla, mä voin sanoa, että nää on niinku yhtiin mun lempi niinku puutarhafarkkui. Sit okei, mulla on tämmönen, joku voi sanoa, ah, you look like a farmer, sulla on tämmönen flanellipaita, bra bra bra. Mut siis, tiedätkö, who cares? Niinku, totta kai siihen vaikuttaa ehkä myös se, että joo, mä oon isä ja nopea aika, että on ollut bla bla bla, mut mukavuus. Niinku, jos mulla on semmonen fiilis, mä heitän reikäisen teepaidan päälle.
I don't care. Ja seuraavan vuonna kaikki tekee sen. Mutta jos miettii maailmassa saada esikuvia, kyllä. Joku sen aloittaa aina. Kyllä. Joku sen aina aloittaa. Right. Mä en ole mikään esikuva siis. No siis mun mielestä sulla on tosi paljon sellaisia arvoja, tosi paljon asioita, mitä sä teet. Et mun mielestä sä et ole niinku, jos joku ottaa sut esikuvaksi, niin se ei ole mun mielestä huono asia. Okay. Niinku, henkilökohtaisesti mä oon sitä mieltä. Ja siihen nähden, kun on nähnyt muita ihmisiä, mitä ne tekee. No, ja sitten kun itse on jonkun tason sisällön tuottaja, mikä aina tuo sellaisen oksennusolon sille sisällön tuottajalle. ihmiset kammoksuu sitä aika paljon. Oletko huomannut muuten? Right. Et se termi, tiedätkö, siis se niinku sanana, että sille mitä sä teet? Se ei ole silleen niinku, you don't look up to it. Joo, ja you look down to it. Taas toisaat... Sä räkäset sen päälle. Mut sit taas toisaalta, kun sä mietit, et silleen, et on moni tyyppejä, joista tämä koko juttu on lähtenyt. Mm. Et nythän me eletään sisällön tuottamisen niin kulta-aikaa. Kulta-aikaa. Mutta jos me mennään ajassa taaksepäin, me katsotaan Casey Neistatin aikoja, on jotain muitakin tyyppejä, Mark Wiens, tiedät sitä Mark Wiens, ruokavloggaaja. Niin ne aloitti, tiedätkö, aikaa ennen internettiä. Silloin, kun, just silloin, kun YouTube tuli, ja ne oli just niitä aikoja, että jos sä latasit jotakin YouTubea, sä olit nolo. Mm-hmm. Sä olit 100% nolo äijä tai mimmi. Nykypäivänä... Mä lataan vieläkin YouTubesta. Ei, mutta siis silleen niin kuin nykypäivänä, tiedätkö, että yllättäen huomataan, että on ruuhka. Kuka ei saa enää sitä trafiikkiä omalle sivulle. Miksi? Koska kaikki tekee yhtäkkiä sitä. Mm. Koska se on normalisoitu nyt. Mm. Niin. Sen takia mä aina mietin silleen, että ne, jotka saa sen näyttää coolilta ja saat, että se saa sut niinku heidän kanavan vangiksi tai siis katsojaksi, whatever, niin koska sä nautit siitä, että miten autenttista ja miten aitoja ne on ne tyypit. Mm. Ja siitähän se on kyse. Totta kai, jos sulla on joku tyyppi, joka on vaikka laskuvarjohyppääjä oikeasti, niinku oikeassa elämässä, ja yhtäkkiä se mainostaakin jotain, tiedät sä, poskipunna puuteriin. Sä oot silleen 1+1 ja nyt 2. Totta kai sä alat luomaan ristiriitoja silleen, että tää ei oo tää tyyppi. Mm. Mut sisällöntuottoon tuli mieleen, että myös miten ihmiset suhtautuu nytten esimerkiksi maksettu mainos, tietsä, ja tällaisiin asioihin on muuttunut, koska silloin kun YouTube alkoi, niin kaikki oli sellainen, you're sell out, jossa niinku promoot jotain tuotetta. Ja mä veikkaan, niin niinku toi Gen Z, tämä ei ole pelkästään Gen Z, tämä on ehkä myös ihmiset evoluution mukaan tai silleen evoluution niin kuin mielenä on muuttanut siihen suuntaan, että totta kai niiden pitää safkaa jollain tavalla. So it only makes sense. Mm-hmm. Mutta Gen Z niin kuin ymmärtää paid advertisement eri tavalla tai niille ei tule niin paha reaktio kuin esimerkiksi milleniaaleille on ollut. Ainakin siinä alkuvaiheessa se oli jotenkin vaikea hyväksyä. Kyllä, kyllä. Miksi sä saat rahaa ja pääset YouTubeen? Mä ei fall. I want that money too. kyllä mäkin voin mennä tonne ja puhua noista asioista. Sillä on, well, the stage is yours. Eiks niin? Mut miten sä näet niin kuin sisällöntuotannon, tai ylipäätänsä ton asian? Mä alettiin puhua sisällöntuottamisesta. Mulla tulee semmonen niin kuin... Mitä sä yrität esittää? Ehkä mä niinku puhun itsestäni ja ehkä semmoinen niinku tietynlainen, mikä sitä kutsutaan, pretenden. Koet sä, että ihmisten on vaikea tavallaan hyväksyä, jos sä olisit niinku sisällöntuottaja? Vai näet sä sen tilanteen niin, että sulla pitäisi olla 500 000 seuraajia ennen kuin ihmiset olisi sille, ok, you're legit? No mä oon lähtenyt siihen, no ensinnäkin mä tein yhdessä vaiheessa tosi paljon podcasteja, sit elämäntilanne muuttuu ja sitten... Mä aloitin, ja me puhuttiin tästä, että mä aloitin niin kuin amatöörinä, tiedätkö? Ja sit mä menin yhteen niin kuin mainostoimistoon, TikTok-mainostoimistoon harjoittelijaksi. Ja, sit sitä kautta niin kuin sain semmoisen pro-statuksen. Ja sit mä oon lähtenyt sieltä pois, ja nyt mä oon toisessa niin kuin firmassa in-house median tuottaja. Ja sitten... kun kollegana ja tunnen nytten ihmisiä, jotka tekee pro-stuff, tiedätkö? Mm-hmm. Ja sitten siinä vaiheessa, varsinkin siinä vaiheessa, kun mä olin mainostoimistossa, ja, niin mun oli tosi vaikea tuottaa mitään, koska mä olin niin itsekriittinen
ja epävarma ja sitten myös koin sellaista, mä en tiedä kuinka paljon se on todellista, mutta se oli todellista mun päässä. Et mä pelkäsin, että mitä mun kollegat sanoo, että mitäköhän ne kelaa, tää on varmaan ihan sikan oloa, tiedätkö? Ja sit niinku sellainen olo tuli siitä, että jos mä teen podcastin, niin se pitää olla täydellinen, tiedätkö? Se pitää olla valaisu, pitää olla ihan sika hyvä ja se pitää olla tosi sinemaattinen ja tiedätkö, niin kuin, ja vieras pitää olla joku, tiedätkö, niin kuin, Sauli Niinistö. Barack Obama, Sauli Niinistö, kyllä. Ja kaikki pro top tier nimet. Joo, ja sitten mä menin tossa niin kuin rabbit holeen siinä, että sitten mä aloin miettiä, no okei, miksi mä teen tätä? Mä kuuntelin tosi paljon äänikirjoja ja tälleen. Sitten mä aloin miettiä silleen, että se ei voi olla ulkoinen motivaatio, miksi mä teen näitä asioita. Mm-hmm. Jos se on, niin sit se ei ikinä tuu ole tarpeeksi, koska kaikki on suhteellista. Jos saat 1000 tykkäystä ja sitten seuraavan päivän sä saat 1 tykkäyksen, sit sä oot silleen, että mä en ole enää arvokas ihminen, koska sun arvo perustuu siihen tykkäykseen. Ja toi on tosi myrkyllinen ajattelutapa, kyllä. Koska mä olin äsken sanomassa just tuohon väliin, että mikä on täydellistä. Right. Ja tiedätkö, voidaan taas täällä palata siihen ihan ensimmäisiin ajatuksiin silleen, että se mikä saa sut tuntemaan niin kuin hyvältä. Mm. Ja se, että sä teet sitä, että sulla on se fiili. Mun mielestä noiden asioiden pitäisi riittää siihen. No sit mä mietin, että mikä tää juttu on. Ja mä oon ehkä puhunut jossain mun aikaisemmissa podcasteissa vähän, mutta sit mä aloin miettiä silleen, että okei, koska okei, jossain vaiheessa tää blow uppaa. Ja sitten tuutte pyytää, että hei, pääseks mä sun podcastiin? That's my guy! Ota säkin! Cool! Kuka sä oot? Mä tunnen sä! Laita mun Assarille viesti! Tässä on lomake täytä QR-koodi! Katsotaan vuoden päästä, mulla on jono! Mut sit mä ajattelin silleen, että ehkä tää ei ikinä blow uppaa, niin onko tää sit turhaa? Niin kun toi on se sit kysymys. Ja sit mä olin silleen, Ja sit mä olin silleen, että okei, vaikka tää ei ikinä blow uppaisi, mä saan tosi arvokkaita muistoja. Ja tää itse kokemus, että mä istun tässä ja keskityn vaan keskusteluun ja keskityn vaan siihen toiseen ihmiseen. Mm. On sellainen asia, mitä niinku harvemmin tekee niinku omassa elämässä, mutta sit tää on tosi niinku tää hetki, ja mä tallennan tän, ja joskus sit kun mä oon 90V ja ei oo mitään tekemistä, ja mä pääsen liikkuun minnekään. Toivottavasti näin ei tapahdu, mut sit mulla niinku, mä voin palaa mun keskusteluihin ja nähdä, että mitäköhän mä ajattelin. Ja sit joka kerta, kun sä palaat siihen, niin sulla saattaa tulla uusia ajatuksia. Kyllä. Ja sit sä oot silleen, toi Michael, se oli tällainen, joo, mistäköhän mä tunnistan, joo. Kyllä. Ja toi itsessään tallentoiminen digitaalisesti, jättää digitaalisesti jalanjälkeen ei ole ikinä ollut näin helppoa ja se vaan helpottuu. Koko aika. Jee, ja sit mä olin silleen, että okei, toi on hyvä motivaatio lähteä tekemään tuota hommaa. Tietenkin toi vähän pelottaa, koska kaikki mitä mä sanon ja teen, jos aika muuttuu ja sitten ei olekaan hyväksyttyä. Sano joku tietty sana. Right. Ei, mutta siis totta kai ihmiset miettii nykypäivänä hyvin tarkkaan ja vaikka sanotaankin, että silleen pitäisi pystyy ilmaisemaan itseensä hyvin, mutta mun on pakko sanoa sulle silleen, että nyt kun sä puhuit sanoit tosi hyvin ja toit esille, että no on niitä hyviä muistoja, mitä sulle tulee ihan sama blow upaks tai sitten ei, mutta mun mielestä unohdit yhden tärkeimmän asian, siis se, että sä istut ja juttelet erilaisten, erinäköisten, sulla on niin monimuotoinen, tiedätkö, arsenaali ihmisiä, ja mieti aina tavallaan sen yli, mitä joku toinen saa, joka katsoo himassa tai bussissa tai tiedätkö, lenkin aikana sen ruudun toisella puolella. Mitä tämä henkilö saa? Mun pitää oikein sanoa sinulle, että sä teet oikeasti tosi arvokasta työtä. Koska se, mitä sä teet tänään, niin sä et ikinä tiedä, mitä se tulee kääntyä 5 vuoden päästä. Right. Joku ihminen voi saada se niin kovan kipinä, koska se tavallaan se alkaa tykästymään susta. Se alkaa pitämään sun, siellä on aina se tyyli, sitten siellä on se sisältö ja sitten siellä on se informaatio. Ja tavallaan siitä alkaa tulla semmoinen kokonaisuus, että sillä ei periaatteessa enää sit ala ole mitään väliä, että kuka sulla on istumassa, että sä piinapenkissä. Hei bro, toi piinapenkki. Mutta sä hippat mun pointin, että sä teet tosi arvokas työtä, koska kiitos. Aina se lähtee jostain. Ja sitten kun ihminen oppii myös sitä kautta niin kuin rakentamaan, että hei, että ihmisiä on erilaisia. Right. Ja miten toi kykenee niin kuin kerta toisensa jälkeen aina saamaan hyvää keskusteluaikaa, vaikka ne kaksi ihmistä on ihan kaksi ääripäätä.
Mm. Ja sitten ehkä toinen niin kuin asia on silleen, että me voidaan aina oppia toisilta ihmisiltä. Se on kaksi tapaa, mitä sä opit. Mm. Joko muiden kokemuksista tai sun omasta kokemuksesta. Joka päivä. Right. So, joka sun päivä. Oma kokemus on silleen, että sä kosket jotain, mikä on tosi kuumaa, sillä ai, ei kannata koskea sitä. Just ja näin. Toinen on silleen, että joku tulee sanoa, että ei kannata koskea muuta, että toi on tosi kuuma. Just näin. Ja nyt mä niinku, ja sit mä haluan vaan oppia, koska oppiminen on tosi hauskaa. Se on tosi niinku, se on tietynlainen niinku huume. Tiedätkö, se on, se, jos jollain on tietoa ja toiselle ei ole, tiedätkö, niinku, se on silleen, että sulla on valot päällä ja valot kiinni. Tiedätkö, niinku, että jos sä tiedät, mitä sä teet tai miten tehdä jotain asioita, tai, ja se ei ole välttämättä, että miten sä teet kameran, vaan että se on näkemysasia. Tiedätkö, että miten kannattaa suhtautua strategisesti tai ihan millä tahansa. Ja sä et ikinä tiedä, keneltä sä voit oppia. Ja mun mielestä silleen niinku, ehkä tää tulee myös silleen lapsuudesta, että tiedätkö, jotenkin ihmiset aina kelaa lapsista, että ne on jotenkin tyhmiä, että ne ei ymmärrä asioita ja ne ei ota lapsia tosissaan. Ja toi oli sellainen asia, mitä mä niin kuin koin, ei niin kuin mun vanhemmilta, mutta yleisesti, tiedätkö, niin kuin, mulla saattoi olla hyvä vastaus, tai no mun mielestä hyvä vastaus asiaan. Ja sitten niin kuin, ne ei ottanut sitä yhtään millään tasolla tosissaan, vaan sen takia, että kuinka vanha mä oon. Ja sitten aina kun mä näen niin kuin lapsen, niin kuin, mä en tykkää baby the kid. Tiedätkö? Mm-hmm. Niin kuin, to a certain extent, jos on ihan vauva ja tälleen, totta kai. Mut silleen mun mielestä se on, niin kuin, että se miten sä puhut lapselle, jos sä puhut lapselle silleen, että sä otat sen tosissaan, niin kuin, mä otan sut tosissaan. Sä innostuu enemmän siitä. Joo, ja sit sä opit niin paljon, tiedätkö, niin kuin sä opit, miten sä näkee maailman, koska se on kyllä myös in a unique position nähdä tämän maailman. Mm. Ja sit loppujen lopuksi, mitä vanhemmaksi me tullaan, sitä enemmän me hengataan niin kuin nuorempiakaan. Jos sä olet dumaa nuoria, niin sit sä oot se äijä, joka kuolee yksin, koska sulle ei ole kavereita. Koska kaikki sun kaverit tulee kuolemaan jatkuvasti. Jossain vaiheessa. Right? Niin sit mä oon silleen, niin kuin, that's not the way. Ja sitä mä en ikinä ymmärtänyt, että miksi niin kuin ihmiset ei antanut niin kuin respektiä. Respektiä, jos sä annat respektiä, ei se ole silleen, että sun kulho respektistä hävii. Se on silleen, mulla on 5 respektiä jäljellä, tiedätkö, right, kelle right, mä annan, right, tiedätkö. Right. Mut sit ei halua antaa respektiä, tiedätkö. Right. Ei, mutta toi on oikeesti siis no mä puhun nyt omasta kokemuksesta. On oma tytär, ja jokainen ihminen, jolla on mahdollisuus, kaikki ei halua lapsia, mutta sitten kun tulee se kaunis päivä ihmisille, kun he saavat, jos he saavat oman lapsen, niin oma lapsi on aika puhdas mittari siihen, että miten sä ajattelet, miten sä näet maailmaa ja miten se sun oma jälkeläinen tulostaa sulle sen sun maailman. Se voi olla oikeasti myös välillä tosi, tosi raffia, kun sä kuuntelet, miten se pieni puhuu. Ja välillä sun saattaa myös tulla tuntemuksia, että hetkonen, että miksi tää puhuu tää pieni ihminen näin? Mut sit ne on niitä hetkiä, kun sun pitää mennä peili eteen katsomaan, sille okei, okay, täältä mä näytän, nää asiat mä puhun, okei, okay, kun sä katsot sitä pikkusta, se on aina sun tulostin. Joo, ja se haluaa impressaa sua tekemällä just niitä asioita, mitä sä teet. Ja tavallaan ehkä sekin myös, mutta kun se äsken sanoit tosi hyvin, että kun lapset on tosi älykkäitä. Yeah. Lapset on todella älykkäitä. Mm. Ja se, miten sä tavallaan nostat sen pöytää, on myös tosi isossa roolissa. Että miten sä shapeaat tai muovaat niiden näkemysten vielä enemmän. Mm. Siinä on kaikki muutkin pieniä asioita, itsevarmuus, itseluottamus ja kaikki tämä. Mm. Sen takia se on tosi kaunista, että lapsille myös nykypäivänä annetaan se tila oikeasti. Niin, no riippuu varmaan lapsesta. Ja tiedätkö, vaikka sä asut niinku Suomessa, niin se ei tarkoita sitä, että sulla on hyvä lapsuus. Tiedätkö, mitä meinaa? Joku voi olla vaikka Bangladesissa jossain köyhissä olosuhteissa. Mutta sillä on paras lapsuus ikinä. Right, ja koska se on saanut niinku henkistä tukea. Tai kyllä. Silleen, ja se ei ole niin yksiselitteistä siinä mielessä, ja sit se just, että mikä on tasa-arvo, että aloitetaan kaikki sama. Niin kuin, tämä on yksi sellainen keskustelu, mitä niin kuin yhteiskunnassa jatkuvasti käydään, ja musta tuntuu, että ikinä ei tule loppuun
se keskustelu, koska me aina puhutaan sille, sä aloitit vähän aikaisemmin, tiedätkö? Okei, sä aloitti vähän aikaisemmin, mutta itkemällä, tiedätkö, sä et pääse lähemmäksi, tai mitä se tarkoittaa, että joku aloittaa aikaisemmin, tiedätkö? Se, että sä tuut rikkaasta perheestä, ei välttämättä ole sulle eduksi. Ei. Koska sä et joudu käydä tiettyjä polkuja. Asioita, siis tuo vanha-aikainen konsepti mun mielestä, koska siis yleinen läppä ystävien kanssa. Me heitetään aina siis vitsiä, tää on siis vitsi, että mä en halua, että ihmiset dumaa mut missään netissä, kun heitän tän kommentin, on silleen, oh my god, miten toi kehtaas heittää ton, oh my god, kauhea ihminen! Mut siis pointtina se, että mä katson mun ystäviä, ja tiedätkö, 80% mun ystävistä on Itä-Helsingistä. Shout out to the east. Paikka, mistä mä oon lähtöisin, josta sä oot lähtöisin, ja tiedätkö, niinku, aina heitetään nykypäivän läppää, se jengi grindaa, jengi haslaa, jengi grindaa. Mutta se on se mentaliteetti, koska tavallaan puhutaan lähtökohdista. Mä takeruin tuohon, kun sä sanoit, että joku lähtee rikkaasta perheestä, mutta tässä sä näet sen, miten se keinu kallistuu toiselle puolelle. Eli ne ihmiset, joille ei tavallaan ollut niitä työkaluja, jotka tällä ehkä vähän varakkaammalla kakaralla, penskalla tai nuorella ihmisellä oli, niin se tekemisen halu on ihan eri. Ja mitä mä yritän hakea täällä takaa, on se, että nämä ihmiset, jotka on lähtöisin Itä-Helsingistä ja nykypäivän katsoo, miten ne tekee, niin sä huomaat, että kun on tiettyjä asioita, mitä ei ollut, niin se tekemisen drive on ihan eri. Ja tää on myös se asia, mikä nousee tosi ihanasti omaan sydämeen silleen, että vau, wow, että näin se maailma toimii, jos sulle ei ole, aina ei pidä olla kaikkea. Joo, semmoinen kysynnä ja tarjonna, niin kuin, en mä tiedä, sopiks tää tähän, mutta silleen, että jos sulla puuttuu tosi paljon, niin se motivaatio, se nälkä kasvaa, tiedätkö? Joo, ja sitten totta kai, siis mä uskon, että aika monella meistä on ollut nuorempana se, tiedätkö, kun kaikki, tosi moni meistä tai asuu. Bro, muistatko U2-kengät? Joo, muistan. Niin siis, koska skeittikengät oli niin kuin tosi in. Kyllä. Ja bro, mä muistan vieläkin, tiedätkö, mä aina niin kuin, tai silleen, tiedätkö, vanhemmat lähetti tosi paljon niin kuin rahaa Bangladeshiin ja tälleen, ja ei se ollut silleen, että meillä ei ollut rahaa, mutta se, miten se priorisoitiin ja miten se nähtiin. Tiedätkö, koska mun vanhemmat vertaa omaa lapsuuteen, on silleen, oh bro, sä syöt joka päivä lihaa, tiedätkö, mitä sä valit? Ei, mutta just näin. Mä oon silleen, älä anna mulle lihaa, anna mulle noi ostitikset, tiedätkö, D3, bro. Fuck the meat, mä tarviin superstarit, tiedätkö, mä tarviin sen uudemman nottian. Kyllä. Mä sain muuten puhelimen, kun mä olin vasta 7. Ja mä oon 92. Joo. Ja siis, tiedätkö, niin kuin toi on jättänyt tosi pahan niin kuin jäljen. Niin kuin, se on vaikuttanut siihen. Mutta osaako arvostaa sitä eri tavalla? Varmasti osaat arvostaa. Joo, ja sit musta tuntuu, että mä oon luonut myös sellaisen illuusion, tai silleen, että se vaikuttaa aina muhun, että materiaali täydentää mut. Ja sit mun on... Mä en usko siihen, mutta tiedätkö, sit alitajunta, mä en edes sano sitä ääneen, mutta alitajunta aina, tiedätkö, like, oh, you need this, you need that, mutta koet sä vahvasti sellaisen, että tavallaan taistelit sä sen kai, että asioita, mitä sä et saanut, ja kavereilla oli jo, tää on nyt esimerkki, pleikkarit, kännykät, kamerat, niin tavallaan nyt sä haluat, niin kun, nyt jos mulla on mahis, niin nyt mä pumppaan kaiken sen itselleni. Joo, tiettyyn pisteeseen, ja sit alhamdulillah, mä oon tosi kiitollinen, että mä syön hyvin, let's put it this way, ja sitten, ja nyttenkin silti mä huomaan, koska se on niinku tietynlainen addiktio siinä mielessä, että et on puuttunut ja semmoinen lapsuuden trauma, tiedätkö, like I need it, tiedätkö, ja mä niinku aktiivisesti, mä kuitenkin yritän niinku reflektoida, tiedätkö, ja tälleen, ja sit niinku esimerkiksi kuvaaminen on osittain myös sellaista välineurheilua, koska jos sun kamera ei tee 4K, niin se ei tee 4K. Just näin. Mutta se pelkästään 4K kamera ei tee sulle hyvää futagea. Tiedätkö, yhdessä vaiheessa mä olin silleen mun friendille, tosi läheinen kaveri, niin mä olin silleen, että joo, että se on vaan välineurheilua, tiedätkö, ja sit se oli silleen, niin kuin, että ei oo. Ja sit niinku löytää se balanssi siinä hommassa ja tälleen. Mutta I think I do struggle. Se olisi tosi siistiä, jos mä pystyisin sanoa, että aa ei, mä oon päässyt siitä yli, bro. I'm good, man. Just that. I ain't got no problem, tietysti. I do. Ja mä tiedostan sen. Ja sit mä yritän niinku hillitä itteeni niinku sen mukaan. Mutta ainahan se, tietysti se tsching,
tiedätkö, mitä jos mulla olisi toi uusi MacBook tai kyllä. Ja sitten ihan sama, niin että sä ostat jonkun uuden auton, niin sitten sä oot silleen, niin, mutta jos se olisi nelivetonen, niin jos se olisi kyllä, tollainen. Kyllä. Että ei toi lopu ikinä, right? Ja sitten se muutos pitää tehdä sisäisesti, tiedätkö, sisällä. Kyllä. Ja mä tiedostan sen ja silti se tuntuu vaikealta. Vespurillisesti. Ei, mutta ihminen tekee joka päivä töitä. Joka päivä. No justit erilaisia lähestymistapoja. Lähestymistapoja, kyllä. Milloin se loppuu? Milloin ei tarvii enää tehdä duunia? Milloin sun ei tarvii enää juosta? Kerro mulle. Tammikuun, eikö siis joulukuun vikapäivä. Okei, sit sä lopetat. Sä oon sillä vaan juossa koko mun elämän edestäni, tiedätkö? Mut se on ollut hauskaa nyt, kun se on ollut juoksui niin paljon, tai juoksupäiviä niin paljon takana. Silloin kun aloitti juoksemisen, niin se oli niin hauskaa. Tiedätkö, kun se aina lähtee lähipiiristä. Omat kaverit oli aluksi silleen, okei, okay, saatte nyt juosta vai okei. Okay. Osa kaverit oli laittanut, tiedätkö, mettiin silleen, mä lyön veto, että se jaksi juosta 10 päivää. Pikavippi. Ja silleen 10 päivää se luovuttaa. Sitten se laittaa someen jonkun paskimman tekosyyn ikinä. Ja sitten maailma jatkuu taas normaalisti. 20 päivää myöhemmin. Mm. Jengi oli vähän silleen, okei, okay, no. He's still running. Se varmaan lopettaa juoksemisen, tiedätkö? Se on jo kerkeä juoksee 25 päivää, sitten se lopettaa. Boom, 30 päivää, boom, 40 päivää, boom. Musta tuntuu, että 50 päivän jälkeen ihmiset alkoi vähän niin kuin vakavoitua mun kanssa. Mm. Sitten sit alkoi vähän tulla semmoinen, hei, kannee varo ylikunto. Hei, muista palautuminen. Hei, muista unen saanti. Sitten alkoi tulemaan vähän enemmän ja sit mä tajusin silleen, okei, okay, mä oon ite nyt tässä pelissä. Mm. Et tälleen se niinku. Tiedätkö mun teoria tohon, että miksi ihmiset menee tai sanoo noita asioita, niin se johtuu siitä, että kun sä juokset tai teet jotain. Tää on, voi olla, että mä oon väärässä, mutta. Ei oo, siis kuten tää, missä me ollaan nyt, minä sinne, ei oo oikein eikä väärin, on vaan oikeat vastauksia. Kyllä. Ja oikeat asioit. Keep that in mind. Yeah, man, I appreciate it. I think. Jos sekin tulee vihaamaan kommentteihin, mä tuun kommentoimaan siihen. Mä tuun kommentoimaan joka ikisen ihmisen kommenttiin. I love your energy, tiedätkö oikeesti. Like, ja mun mielestä se, että sä uskallat olla niinku oma itses. Ja sit joku voi sanoa, että oot sä tällainen vaan kamera edessä, nah man, like, sä oot tollanen niinku kameran takana. How can we prove that? We can, but you know, I think it's a very beautiful thing. I really appreciate that. Mut anyway, mä menen siihen. Mennään siihen, joo. Juttuun, että musta tuntuu, että monesti ihmiset, ne kattoo toisia ihmisiä ja sit ne puhuu, ne vertaa itteensä alitajunnasta. Tiedätkö? Ne näkee sun, mitä sä teet, ja sitten ne niinku on silleen, no mä en pysty tehdä sitä tämän takia. Tai tiedätkö, niinku ne puhuu itsensä sisältä sen asian. Ja se saattaa niinku ehkä niinku tuntua, ei aina, ja ei kaikki, mutta jotkut saattaa sanoa niinku negatiivisia asioita, vaikka ne ei tarkoita pahalla, mutta se on vaan silleen, että se on niiden sisältä, että ne vaan elää sellaista elämää, ja sitten se on vaan. Se on sinne teidän omaa huonovointia. Exactly. Ja sitten on silleen, niin että no miksi toi pystyy tehdä ton asian? Ja sitten, tiedätkö, niin kuin reagoi. Mä näen silleen, niin kuin, että yksi asia, tiedätkö, niin kuin mä oon sanonut. Jos jotain, joku asia, mikä niin kuin vie sut elämässä eteenpäin, on, että yritä nauttia muiden, ja että sä oot tällainen ihminen, yritä nauttia muiden voitosta. Tiedätkö, there's more to celebrate. Tiedätkö, jos saat hyvän diilin, saat hienoja asioita, niin mä oon silleen, yes! Michael Saisen, yeah, we're the winner! Ja sit jos sä oot aidosti onnellinen. It doesn't have to be like, oh, miksi tollon ja mulle ei oo. Kyllä. Kaikilla on aina jotain, mitä sulle ei oo. Mut se varjostaa myös sitä sun omaa fiilistä, tai siis sun omaa. Se kertoo jotain susta. Se kertoo susta tosi paljon, ja sit se varjostaa tavallaan myös sun elämän tilannetta. Yep. Mä uskon just siihen, että joka päivä on uusi päivä, ja sulla on mahdollisuus, sulla on mahis aina kääntää se huono fiilis hyvää fiilikseen. Yep. Mut ehkä mä palaan tohon, mitä sä äsken sanoit, että ihminen niinku tavallaan kokee sen, että se on huonoa omaa fiilistä. Tiedätkö, ihmiset on tottunut näkemään mut somessa sellaisena, että musta on, mä palaan kohta siihen, mut joo. Ihmiset on tottunut näkemään mut somessa sellaisen, että hei, tänään tehdään ruokaa, oh my god, hei, leikataan sipulia. Jengi on silleen, äijä hymyilee, kun sä pilkot sipulia, silleen, what the fuck? Silleen, what the fuck? Äijä, sä flippaat kananmunan ja saat senkin näyttää silti, että this is the best thing in life. Mm. Mut tiedätkö, kun mä nautin siitä. Jos mä annan sulle 2 minuuttia mun elämästä storien muodossa ja sä näet, että mä oon onnellinen, se on kuka mä oon.
Ja tiedätkö, jos sä näet mut joskus tiedätkö, siellä somessa, että harvemmin kukaan näkee, mutta mä oon ihminen, mä oon muukin huonoja hetkiä. Ja joskus mä saatan myös tuoda sen someen silleen, koska mä en jaksa välittää siitä, miten ihmiset tuomitsee. Aitous on sen niinku aitous on maailman niinku tärkein. Mitä sä oot päässyt siitä yli, koska musta tuntuu, että mä itse välitän tosi paljon, vaikka mä yritän olla välittämättä ja vaikka mä yritän olla, tiedätkö, niin kuin päästä tuohon mielentilaan, koska mä tiedän, että toi on parempi tapa elää, tiedätkö, yleisesti. Mitkä on johtanut sua, tai oot sä ollut aina tollanen, tai mitäs on, niin kuin, mulla on ollut mitä sä oot työstänyt? Mä oon työstänyt tosi paljon, siis ennen mä muistan ihan siis niihin aikoihin, kun mä aloin ekaa kertaa tekee mitään, tiedätkö, sosiaalisen median ihmeen, tai tuottamaan mitään sosiaalisen median ihmeelliseen maailmaan. Kontsaa. Joo, kontsaa. Mikä sana kontsaa? Mä kuulin vähän aikaa sitten jossain kuvauksessa. Tää on vähän kontsaa. Mä olin, what? Tää on vähän kontsaa. Mä raavin mun päällä kavaisin, vitsi, mä oon vanha kontsaa. Holy shit! Kysyin kuvet, mitä tää tarkoittaa? Se oli kontentti. Mä olin, oh my days. Anyway, siis silloin kun mä olin eka kertaa esimerkiksi kuvaamaan freestyle-jalkapallotemppuvideoita. Meitä oli siis oikeasti niin kuin 5, jotka teki Suomessa sitä about, tai 10 yhteensä. Niin se paine, kun sä menit seuraavan päivän kouluun, ja sä tiedostit sen, että ihmiset on nähnyt sen. Ja sitten tavallaan sua jännitti ihan, silloin se oli niin tärkeää, että jos joku oli niin kuin fiiliksi, jos jollekin tuli hyvä fiilis, ja sä huomasit, että joku oli kehunut sun videota, niin siitä tuli semmoinen, oh my god, että mä onnistuin. Ja se oli tosi tärkeet siihen aikaan. Valvointi. Tavallaan sä elit niinku muiden mielipiteiden kautta. Et okay. Se oli se juttu. Se tavallaan niinku toi sitä drivea, okei, okay, no jes, toi tykkäs siitä, mä voin tehdä lisää. Niin, tai toi tykkäs siitä, se on validi. Niin, että se on validi ja okay, nyt mä tiedän, että mä teen niinku, I'm doing the real shit. Right. Mut sit myöhemmin tavallaan mä aloin miettiä, että et mä kadotan itteni, jos mä alan tekemään vaan sen takia, mitä muut tykkää, että ei tuossa ole mitään järkeä. Alkoi tulla sitten ehkä tuntemuksia siitä, että ei hitto, että en mä halua enää tehdä vaan sen takia, että jengi nauttii. Mä haluan tehdä sellaista, mitä mä voin katsoa vaikka 10 vuotta myöhemminkin. Ja sitten mä aloin rakentaa tietynlaista sisältöä siis silleen, että hauska nyrkkisääntö itselleni on se, että jos mä nauran itse mun omalle jutulle, mä tykkään siitä. Ei mitään väliä, mitä muut fiilistelee. Mm-hmm. Don't fucking care, ei haittaa. Jos mä tykkään siitä, se riittää mulle. Miten sä päädyit tuohon ajatukseen? Oliko sulla jossain vaiheessa jotain, että niinku, mä mietin vaan, että on kuitenkin transitio, tiedätkö, niinku, että yleensä, no ei välttämättä aina ihmiset ei käy, vai oliko se vaan pohdintoja? Tai? Pohdintojen kautta, tekemisen kautta. Niin pitkälle, että sulle vaan tulee se semmoinen, tavallaan se sun kupla, että on ehkä itse asiassa paremmin sanottu, niin työstät ja teet niin pitkälle asioita, että se sun kupla puhkee, ja kun se sun kupla puhkee, niin tavallaan sä näet sun kuplan toiselle puolelle, sä näet sun oikeat kasvot. Ja kun ne sun oikeat kasvot tulee esille, niin sä alat oikeastaan, sä peität korvat ulkoisilta tekijöiltä, eli ulkoinen tekijä on mikä? Miten sä pelkäät? Mikä on se isoin asia, mitä ihmiset pelkää, kun tulee ulkoinen tekijä? Mitkä ne vaan mahtaisi olla? Et kaikki jättää sut ja sä kuolet yksin. Kind of, joo. Kritiikki. Se tulee sieltä, se kriittinen pelko. Ajattelu, joo. Sitten se, että sä meet semmoiseen kuoreen. Joo, sä et ole tarpeeksi hyvä, että tykkääks toi. Ja se oli sitä, mitä mä koin, niin kuin, ja sen takia mä en tehnyt kontenttia aika pitkään. Joo. Niin tavallaan se transitio oli ehkä se, että sit mun vaan tuli jostain vaiheessa sellainen, että ei kiinnosta. Että mä opin hyväksymään sen, että no, ihmisiä on maailmassa 7 miljardia. Tälleen mä sanoin vuosia sitten. Ihmisiä on 7 miljardia maailmassa. Mun tehtävä ei ole helvetti tyydyttää kaikkia. Jos mä teen jonkun klipin, jos mä röyhtäsen, joku on tekemässä jonkun, tiedätkö, cancel-jutun siitä röyhtämisestä, go ahead. Silleen, jos se saa sun voimaa pahoin tai hyvin, go ahead. It's my world. Ja niin se pitäisi olla. Jokaisella on oma tila. Totta kai en mä liputa nyt sitä, että ihmiset on jakamassa vihapuheet tuolla noin netissä ja näin poispäin ja dummaamassa muita. Se on väärin.
Mutta se, että ihmisillä pitäisi olla oikeasti tila ilmaista itseään, tiedätkö, siinä positiivisessa merkissä, tavallaan tuomaan ne aidot kasvot, se on se, mikä kiinnostaa. Mm. Ja jotenkin mä oon samaa mieltä tosta, koska kun puhutaan niin kuin vihapuheesta, ja mä ymmärrän, miksi ihmiset haluaa sensuroida, mutta sitten se ongelma on siinä, että ketä sensuroi ketä, tiedätkö, et riippuen siitä, että kuka on se, onko se sitten vasemmisto tai oikeisto, joka on vallassa. Jos vasemmisto on vallassa ja se sensuroi oikeistoa, niin sitten kun oikeisto pääsee valtaan, niin se alkaa sensuroimaan vasemmistoa. Kyllä, kyllä. Ja sitten ehkä toinen asia on silleen, niin että luottaa ihmisten älykkyyteen, bro. Ei ne ole lapsia. Tiedätkö, ihmiset, suuri osa ihmisistä on silleen, niillä toimii kognitiiviset, niin kuin cognitive faculty works. Ja jos se on oikeasti tosi tyhmää, mitä ne sanoo, niin jossain vaiheessa niin kuin suuri osa ihmisistä kyllä näkee sen läpi tai silleen. Mutta sitten mä ymmärrän kanssa, että jotkut niin kuin, on ihmisiä, jotka menee niin kuin massan mukana. Tiedätkö? Sekin on niin kuin toinen niin kuin argumentti siihen. I get it. Mutta mun mielestä silleen, niin kuin, let all the ideas come out and debate it. Tiedätkö? Let kyllä. The best idea win. Joo. Mutta se transitio oli ehkä lähinnä just se, että oppi hyväksyä sen, että nauti siitä, mitä sä teet. Tähän kuulostaa, tähän on helpommin sanottu kuin tehty. Totta kai mulla oli välivaiheita. Mutta nyt jos mä mietin tätä elämäntilannetta ja tätä elämänvaihetta, niin miten mä oon päätynyt tähän, että mulla on tämmönen who cares? A fine specimen of a human being. Mitä sä oot päättynyt siihen? Miten mä oon päätynyt tähän, että mä oon vaan rennosti ja who cares? Ja meditoit. Mä en oo mikään who cares -tyyppi. Tai siis silleen totta kai, silleen, että mä meditoin ja mä oon nyt tulos tähän näin. Mm. Mä oon alkanut meditoimaan. Tää on nyt 15 päivä putkeen. Ja se tekee tosi hyvää. Meditoiminen on yksi hyvä tapa tavallaan kohdata sun ajatuksia. Meditointi nostaa aika hyvin esille ne sun kehitettävät puolet. Sä opit myös tavallaan laskemaan ylimääräiset raskaudet pois, ja sä tajuut oikeasti, että kaikki ne NS-kiireet, mitä sul on, niin niitä ei oikeasti ole. Ja lista jatkuu niin kuin pidemmälle. Siis mä oon tosi aloitteleva meditoinnin oppilas, henkilö. Meditointi on niin hauskaa, koska nyt se on tuotu trendisanaksi. Mä meditoin. Mä meditoin. Siis, älä tuu puhu mulle. Silleen, tiedätkö, kun ihmiset tiedätkö, rukoilee, se on jo meditointia. Mutta tavallaan me eletään länkkärimaailmassa, ja länkkärimaailmassa tämä mikään duma on sitten. Mä vaan näen sen, tiedätkö, kun kommentoijat vaan hyökkää, että oh my god, miten se mahtui sanoa tuon tolleen? Mutta siis mun pointti nyt tässä on se, että meditointi on myös tapa. Se on tapa, johon sä opit. Se on tapa, jota sä teet joka päivä. Sä toistat, sä sinnikkäästi teet sitä, se rutinoituu. Ja meditoinnin pitäisi olla yhtä helppoa kuin hampaiden harjaaminen. Minkä takia hampaiden harjaaminen on juurtumia aivoihin? Koska sä välität sun terveydestä. Mä vähän hyppään nyt aiheesta yli, mutta sä välität sun terveydestä ja se on juurtunut lapsesta asti. No miten se on juurtunut? No koska vanhemmat on sanonut, että jos et sä harja sun hampaita, sun tulee reikiä. Jos sun tulee reikiä, voi mennä verenkiertoon, pahat pepet, bla bla bla. No mitä meditoinnilla sitten pitäisi pystyä ajattelemaan? Samoja asioita. Jos mietitään stressiä, ahdistusta, kaikkea näitä, miten me ollaan puhuttu sunkaan, että mikä tiedätkö, liittyy itseluottamukseen ja miten ihmiset tekee asioita. Samalla aspekteilla se meditoinnin pitäisi vaikuttaa siihen arkiseen elämään. Tuohon mä oon kuunnellut Russell Brandin 12 Step-kirjaa. Mä kuuntelen Russell Simmons? Russell Brand. Russell Brand, okei. Okay. Joo, se stand-up-koomikko ja näyttelijä. Okei. Se on semmoinen hullu joogi, jolla on iso parta. Okei. Mutta anyway, se puhuu addiktiosta ja sillä on ollut kaikki maailman addiktiot. Niin sitten se sanoo siinä kirjassa, ja yksi asia, mitä mä aina muistan, että everyone is on a program, either on a conscious one or unconscious one. Että jokainen meillä on niinku tapoja. Sä oot joko tietoinen niistä tai sit sä et oo tietoinen niistä. Kyllä. Ja parempi mun mielestä olla tietoinen ja tehdä tietoisia
tapoja tai pitää, ylläpitää sitä. Niin. Kyllä, kyllä. Ja mun mielestä se on ollut tosi hyvä. Mä koen, että ihmiset, addiktiolla puhutaan yleensä sitä, että okei, jos sä nuuskaat tai poltat budia tai käytät niinku stimulantteja, mm-hmm. niin että sä oot addiktoitunut. Mutta mä koen jotenkin, että niinku nykymaailmassa, että kaikki on enemmän tai vähemmän addiktoitunut. Totta kai joidenkin addiktio on paljon pahempi kuin toisten, mm-hmm. mut silleen niinku mä jotenkin koen, että niinku meditaatio on sellainen, mitä sä teet, kun sulla on tylsää ja miten sä niinku hallinnoit sitä tylsyyttä. Ja sitten myös sekin, että me halutaan irtaantua meidän aivot, niin kuin meillä on koko ajan ääniä ja ajatuksia ja puheita, oli positiivisia tai negatiivisia, mm-hmm. mutta me halutaan niin kuin hiljentää se ja päästä niin kuin fokusoida asia johonkin. Ja sen takia ihmiset niin kuin käyttää huumeita, että ne pääsee niin kuin omista ajatuksista, niin kuin, että hiljentää se, että se on tyyni ja tällainen. Kyllä. Niin sitten mä koen, että niin kuin mitä mä oon ymmärtänyt niin kuin meditaatiosta, että se on sellainen. Miten sä meditoit? Mä yleensä meditoin, no mä rukoilen säännöllisen epäsäännöllisesti, mutta sit, niin kuin varsinkin kun mä oon menossa nukkumaan, niin silloin mä teen niin kuin chanttia tai sitten mä niin kuin fokusoin eri osaa, yritän niin kuin aktiivisesti rentoutua ja hengittää ja tälleen. Mutta millaiset meditaatio practices sulla on? No mulla on siis mä en tiedä, onko täällä jotain tiettyä. Niin kuin, hey, what works for you? Siis tämä. Mm. Ja kaiken tämän mä sain siis irti kirjasta, jota mä parhaillaan luen. Eli Russell Simmonsin, onko henkilö tuttu? Mä oon kuullut ton nimen. Run DMCin niin kuin yhtiin niin kuin yksi perustajista ja sit sanon nyt. Anyway, I get the point. Mikä se record label oli? Def Jamin yksi perustajista ja Rick Rubinin kanssa, mutta anyways. Rubin on tosi mielenkiintoinen ihminen. Kyllä, kyllä. Ja siis niinku, tosi zen kaveri. Mutta Russell Simmonsilta tuli kirja Menesty tyyneyden avulla. Ja se avasi, milteipä ekassa kappaleessa Russell avasi heti, että hänellä oli tosi kiireinen elämän tyyli. Tai se elämän tyyli oli tosi kiireistä ja kaikki mitä hän teki, tiedätkö, hän oli sellainen henkilö, että hän käveli jossain puhelin soi, piti olla paikassa A, paikkaa B ja halusi olla kukaan niin kuin meiningissä mukana. Kunnes hän sitten tajusi jossain vaiheessa, että näin ei voi enää jatkua. Mm. Että jollain tapaa pitää pystyä hallinnoimaan se sellainen kiireen tuntuma ja semmoinen stressaantunut tila. Hän ei missään vaiheessa, Russell ei niin kuin kieltänyt, etteikö se olisi ollut siistiä, mutta se ei enää pystynyt kontrolloimaan sitä. Että tavallaan se kiire ja stressi alkoi ottaa, teetkö otteen hänestä, joka tarkoitti sitä, että hän alkoi turvautumaan päihteisiin, jotta hän pystyy pitämään sen saman levelin, joka hänellä oli silloin, tiedätkö, niin kuin uran alussa. Niin kuin just sanot, näin, niin kuin sanoit äsken. Niin. Sitten yksi asia aina johtaa toiseen, joku hänen tutuista sitten niin kuin kertoi, avasi hänelle meditoinnista, repesi sille alkuun, ei niin kuin uskonut siihen. Ja sitten itse alkoi tekemään näitä harjoitteita, että aloitti 20 minuutin seteillä. Ja sitten tähän mä tunnen, että miten mä itse harjoitan sitä 2x20 päivässä minuuttia. Ja mä oon itse nyt tehnyt kerran päivässä. Yleensä jos mä herään tai sitten illalla ennen kuin mä menen nukkumaan ja 20 minuuttia saa. Ja mulla ei ole mitään mantraa, miten mä hoin, mä oon vaan hiljaa. Ja sen hiljaisuuden aikana mä voin sanoa sulle, se 20 minuuttia, Se tuntuu tunnit. Joo. Ja sen 20 minuutin aikana sun ajatukset lentää tämänhetkisestä elämäntilanteesta sun lapsuuteen. Ja se on mun mielestä se kaunein asia siinä, kun sä oot ja sä pyrit jokaisen hengenvedon aikana olemaan läsnä just siinä tilanteessa, missä sä oot. Mm. Mutta tämähän on sitten taas tosi niinku, hyvin yksinkertaistettu tää mun sanoma. Mm. Jokainen hengenveto vie sut eri elämäntilanteeseen. Ja nämä on niitä tuntemuksia, mitä mä tunnen, kun mä meditoin. Mm-hmm. Ja mä oon tosi vapaa sen kanssa, mitä mä ajattelen. Mä en pakota mun mieltä niin kun menee tiettyyn mielentilaan. Mä vaan annan mun mielen laulaa. Mm. Ja se on hauskaa, kun mä oon harjoittanut tätä 20 minuutin meditointisessiota joka päivä, niin aina kun se kello soi puhelimessa, että okei, nyt on 20 minuuttia mennyt, se tuntuu siltä, että tavallaan joku olisi pumpannut mut täyteen taas, että se uutta bensaa. Mm. Kun mä avaan mun silmät,
Mä hymyilen yhtä leveästi kuin vasta syntynyt vauva. Mm. Kaunista. Ja tiedätkö, mun ajattelu, mun ensimmäinen ajatus ei ole heti arjesta silleen, että oh my god, että vituttaa tai hemmoraskas fiilis lähtee, vaan silleen, että sä osaat arvostaa sitä, että mä hengitän. Mä oon tässä. Tää toimii. Wow. Mennään duuniin. Mm. Tämä on semmoinen podcast, mitä jengi pitää kuunnella maanantaina. Bussi aikana. Menee metroon on silleen, damn! That's the shit I need! Bussi matkan aikana, sä menet tälleen bussiin. Tiedätkö, kun sä lähdet, tiedätkö? Sitten bussissa tulee, sä hymyilet, tiedätkö? Kyllä, kyllä. Me just laiteltiin kavereiden kanssa, siis WhatsAppissa viestiä. Ja kun mä oon semmoinen tyyppi, mä hypetän kaikkeen. Mä näen perhosen, mä oon silleen, oh my god! Hemoperhonen, shit! Oh! Sitten jengi on silleen, okei, chillaa, mitä hittoa? Ja nyt kun mä oon hypettänyt tätä mun meditointia, niin aina kun mä aina meditoin jälkeen, lähestulkoon aina, 20 pinnaa menee, ja se on hauskaa, kun muun tulee aina jossain vaiheessa kesken meditoinnin fiilis, että tavallaan mä tietoisesti yritän miettiä, että okei, paljonkaan, että kauankaan tässä on mennyt. Mm. Mut sun mieli huijaus vaan, siis sun mieli vaan heittää sut taaksepäin. Sä kuvittelet kesken meditoin, että tässä olisi ehkä mennyt 10 minuuttia, ja sun mieli on vaan se, fuck that shit, että meillä on vielä 15 minuuttia aikaa. Mut se hetki, siis se on niin kaunista, koska ihminen alkaa syventymään oikeasti siihen, että missä hän on, mitä hän tekee, mitä hän tuntee. Mm. Ja tää tuntemus on ehkä mulle se isoin asia. Mistä mä saan mun päivän boostin aina. Mm. Mä hypetän aina mun frendeille, kun mä avaan mun silmät meditoin jälkeen, että oh my god, että musta tuntuu, että mä leijuin äsken. Mm. Oh my god. Onko sulla ollut sellaisia kokemuksia, että sä niinku koet ihan, niinku, että sun sielu lähtee niinku hetken sun kehoksi? Pari päivää sitten. Mulla on kerran tai kaksi kertaa tapahtunut. Pari päivää sitten musta tuntuu että mä kävin jotenkin niinku, tiedätkö, kun puhutaan astraalimaailmasta. Siis transcendental. Mä tunsin itseni, kun mä olin lapsi. Wow. Jossain tilanteessa. Millaista se oli? Se oli hämmentävää, se oli avaavaa, se oli rauhoittavaa. Se toi paljon iloa. Siellä oli paljon pelkoa. Mm. Ja tiettyyn pisteeseen asti mä palauduin takaisin siihen mun hengenvetoon. Ja kun se aika päättyi, niin vähän tuntui sille, että pyörryttää. Kind of a olo oli vähän semmoinen, että vitsi mä pyörryttää hirveästi, mutta se lopputulema oli tosi niinku jees. Niin se oli tosi semmoinen ainutlaatuinen kokemus tai erilainen kokemus. Joo, joo. Ja sitten se tuo kontrastia siihen elämään. Ja mä veikkaan, että kun ihminen päihtyy, niin ihmiset haluaa mennä pahan olon tunteeseen, jotta ne selviytyy siitä pahasta olosta ja tulee taas normioloon, niin sitten se tuntuu taas, sä alat niinku arvostaa sitä normioloa. Kyllä, kyllä. Niin obviously tosta ei tule sellaista pahaa oloa, mutta mä voin kuvitella, että se on se muutos, nopeus on se muutos. Jos sä vedät koko ajan 100 kilometriä tunnissa, niin se ei enää tunnu mistään, mutta jos sä vedät 0-100, niin kyllä. Se on se muutos, minkä sä tunnistat. Just näin. Ja sitten niinku, olkoon se maku, tiedätkö, niinku, Et jos sä vedät karkkiin, sen jälkeen syöt omenan, se ei tunnu missään. Mistä, just näin. Mut sit jos sä oot juonut kahvia ja sit sä vedät omenan, tietysti, niin, holy shit. Silleen wow. Ja ylipäätänsä jos sä oot pidättäytynyt. Niin kuin. Mut siis se kontrastiero on yleensä se niin kuin ihmiset, se on se muutos. Tietysti. On, siis tosi iso muutos on oikeesti. Niin kuin, mä suosittelen, siis jos on joskus mahis niin kuin, kokeilla tai mä en ole mikään joogi, mä en ole mikään pro tässä, mä vaan ensi kerralla, kun sä tuut, sulla parta kasvaa vähän. Mulla on parta. Mä en ole välittänyt mun hiusluukista. Mulla on valkoinen teepaita. Sä et välitä nyttenkään. Mulla on siniset sortsit. Tiedätkö, mä tuun tälleen näin tähän näin. Leijut tohon, tiedätkö? mä aloitan tän. Sä alat juttelemaan ja mä oon silleen, hei, muttakin otetaan pari hengitystä. Mä sit oot silleen. Turpa kiinni hengitä. Mut siis oikeesti siitä on tullut, koska tiedätkö, No varmaan tähän mennessä ihmisillä on nyt tullut semmoinen fiilis, että tämä äijä on ekstrovertti. Mutta se on hauskaa, kun ihmiset aina näkee muut ekstroverttina. Mutta oikeasti, siis, ja tämä aina naurattaa ihmisiä, koska mä muistan, mä siis pienenä lapsena mä olin tosi introvertti. Ja aina kun mä sanon nää englannin, sinä? Sinä? Introvertti?
Mutta mä oon ollut tosi introvertti aikoinaan. Mm. Siihen on monia syitä, minkä takia mä oon ollut tosi introvertti. Mikä niistä syistä? No mä opin puhua tosi myöhään. Ja sä oot se... varastoinut sitä. Sit... Nyt se on vaan tullut silleen, take this you motherfuckers, I'm niin. back. Niin tota, mä oon ollut tosi introvertti ja siis mun puhetaito on kehittynyt vasta 6 ikävuoden tienoilla, eli okay. vähän ennen, no ei, 5 ikävuoden kohdalla pystyin artikuloimaan sanoja kunnolla. Ja siihen niin kuin painavana syynä oli se, että himas puhuttiin niin monta kieltä. Right. Vanhemmat oli tietysti vähän aikaa sitten muuttanut Suomeen, sä oot syntynyt Suomessa ja näin poispäin, mutta sitten, että sä käyt päiväkotiin, obviously puhutaan suomea, himassa puhutaan 2 eri kieltä. Sitten sä katsot telkkariin, sieltä tulee englantia. Mm. Siihen niihin aikoihin meillä oli saksalainen kanava RTL, mistä tuli parhaamme niin, Dragon Balls-jaksot. Eikö niin? Ja sit Pokemon sä, ja kyllä, sinisen talon karhu ja kaikkea nää tuli sieltä. Ja sä halusit oppia kaiken. No sittenhän mun kävi silleen, mä ymmärsin kaiken, mitä mulle puhuttiin, mutta mä en osannut päättää, minkä elämä vastaan. Mm. Ja mun äiti oli tosi paniikin, se oli silleen, of course. Meidän pitää mennä puheterapiaan ja välissä mun äiti otti tietkö hartioista kiinni. Sitten se niinku pakotti puhutannossa. Pakotti silleen, okei, okay, nyt sano nämä sanat. Ja siis mä muistan, siis mä olin ihan paniikissa silloin. Mutta sitten mä täytin 6, sitten se puhe alkoi sointua, alkoi menee parempaa päin, ja tässä sitä ollaan nyt. Niin tavallaan toi asia oli mulle sitten taas, tiedätkö, ekasluokasta 3. luokkaa. Mä olin tosi arka myös silloin. Mä en uskaltanut, koska mä aina vähän niin kuin aloin analysoimaan, okei, okay, miten mä tuon tänne, sanonkohan mä tämän oikein ja uskallankohan mä sanoa tämän sanan näin, että tollaset asiat. Joo. Mielenkiintoista. Joo. Musta tuntuu, että mitä vanhemmaksi mä oon tullut, niin sitä niinku introvertimmaksi mä oon muuttunut. Ainakin joissain. Ei kuulosti tosi niipiltä. Sä aloit niinku pohtia silleen, että mitä vanhemmaksi mä oon tullut, musta on tullut introvertti. Siis mä oon aina hölöttänyt ihan sikani. Mä oon joutunut niin paljon ongelmia sen takia, tiiätsä. Oikeesti? Joo. Siis mä oon aina joutunut niin paljon ongelmia, tiiätsä. Puhut liikaa turpakia, tiiätsä. Tietyissä piireissä tai tietyissä kavereissa ja tälleen, tiiätsä, niin kuin puhuu enemmän kuin toisissa. Just toi. Onko sulla jotain tärkeää? Ei mitään hätää, katsotaan vaan. Mut sit niin kuin mä oon huomannut silleen, niin kuin, että hiljaisuus on... tai olla sanomatta tai olla hiljaa, yeah. on niinku, it's a superpower, tiedätkö, tietyllä tavalla. And I'm not like dissing you. Or ei, say, siis se on. Yeah. Mut sit ja tavallaan se meditointi on myös se supervoima, se, että sä osaat olla, sulla on se rauhoittumishetki. Niin, ja sit esim. Jos mitataan niinku talouselämässä, tiedätkö, kun on niinku vaikka kokouksissa tälleen, niin tosi monesti niinku mä oon hiljaa, ellei mulla oikeasti jotain, mikä lisää arvoa, niin mä pidän niin kuin suuni kiinni. Ja mun mielestä on niin kuin semmoinen good rule for me, at least it works. Koska sit muuten me ollaan siinä, tiedätkö, niin kuin mä näen sit ihmisiä, jotka ei oo hiljaa, vaan koko ajan niiden pitää sanoa asioita. Sitten mä oon vaan silleen, että oo hiljaa, tiedätkö, ketä ei kiinnosta. Tai silleen, niin kuin, että sä et sanonut mitään uutta. Joo. Sä sanoit just sen, mitä toi sano. Joo, se vaan niin kuin, sä oot tulostin. Tiedätkö, onneksi olkoon, sä osaat puhua. Tiedätkö, niin kuin, like, niin sit kun mä näin ton, jossain vaiheessa mä hiffasin ton, sit mä oon silleen, maybe I should shut up, maybe I come across like that, tiedätkö, sit mä niinku hiljennyin. Kyllä. Sit kyllä mä osaan mennä ränttiin ja puhua ja tälleen, tiedätkö, ja sit mulla tulee niinku, että mun faija on imaami, tiedätkö, niin sitä kautta, kun se on niinku puhunut aina ihmisille. Kyllä, niin sit kyllä. Mä oon nähnyt, että miten se vaikuttaa ihmisiin. Ja mä oon nähnyt, että 3 vaikutus. Jotkut ymmärtää, jotkut ei ymmärrä, jotkut ymmärtää, mutta ei halua silti ymmärtää. Okay. Ja sit mä mietin silleen, että miten sä selität asioita, että sä niinku ammut 3 yhden luodin, mutta osuu 3 paikkaa silleen niin periaatteessa. Onko sun isän puhetyyli tavallaan tapa puhua ihmiselle, onko se vaikuttanut suhun, että tavallaan koet sä, kun sä keskustelet ja juttelet ihmisten kanssa, niin onko sun semmosia samanlaisia tekijöitä, jotka lähtee susta, että kun sä vaikka juttelet, esim. Nyt me keskustellaan tässä, niin sisimmissä onko sun semmoinen tunne, että hei, että koitetaan saada joku kokonaisuus tästä silleen, että mä ruokin itteeni, mutta mä haluan myös tavallaan ruokkia sua. I guess. Ja sit jos katsotaan, että mun äiti on taas vähän niin kuin hölöttäjä. Niin kuin se nuorempi versio itsestäni on ehkä perusperhedynamiikka. Joo, niin se on ollut niin kuin mun äiti. Ja sit niin kuin, että mitä vanhemmaksi mä oon tullut, niin mä ehkä menen enemmän niin kuin mun isän suuntaan. Ja sit mun isä on tosi niin kuin deep, filosofinen
ajatteleva. Mies, joo, ja ajatteleva ja tosi niin kuin deep insights tai silleen. Harkitseeko mun isä aina, mitä hän sanoi ennen kuin hän päästää tosi suhteen? Paljon, ja se on niin kuin tosi semmoinen, se on ollut Bangladeshin niin kuin frogman, niin kuin Navy Seals äijä, tiedätkö? Se on niin kuin semmoinen tosi tyyni ihminen. Totta kai se flippasi aina meille välillä, mutta tiedätkö, jossain sun pitää flippaa, tiedätkö, sä, I'm not blaming. Fuck this shit, okay, kids come here, okay, Montagi! Sitten sä oot silleen, yes daddy. Joo, ja sit mä veikkaan just se, mutta se oli aina sellainen, tiedätkö, sillä oli tietynlainen standardi, tai hänellä on tietynlainen standardi, and ja sit mä en ikinä niinku, so, se ei vaatinut meiltä mitään sellaista, mitä se ei vaatinut itseltään. You can't be mad at someone, jolla on kovat standardit. Ihan sama mikä se on. No, yleensä meillä on niinku uskonnollisia asioita. Mm. Niin sit se ei ollut silleen, että rukoilkaa ja se ei itse rukoillut. Tiedätkö? Niin ei pystynyt sanoa, mutta he lived the example. Niin sit mä olin silleen, okay, I guess that's his thing. Eikö toi ole oppimisen paras polku? Right. Se ei niinku pakota siihen, mutta tavallaan sä seuraajana tavallaan Tämä on se kaunein asia. Right. Mutta se pyysi asioita meiltä, mitä se teki myös itse. Right. Ja tähän mä olen tulossa. Koska hän teki niitä asioita, niin tavallaan ehkä heti ei tullut se fiilis, että no, nyt mä ostan tämän konseptin. Mm. Vaan sä huomasit, että hän oli tosi sinnikäs. Hän teki jatkuvasti sitä. Mm. Niin sä aloit vähän niin kuin laittaa sitä mielenkiintoa. Sitten sä aloit tutustua sitä kautta. Ehkä vasta myöhemmin, kun mä älysin, että kaikkien faija ei ole samanlaisia. Tiedätkö? Että on faija, jotka puhuu vaan BS ja tekee jotain muuta, mitä sanoo toisille. Se niin kuin konsepti oli aina vähän. Mulla on kevennys tähän näin. Joku itse sanoo, hei, älä puhuta tupakkaa, se on hyvä asia. Mm. 5 minuuttia myöhemmin sä menet sittarin nurkan taakse, niin tämä samainen henkilö, joka on just pitänyt hirveän saarnauksen, niin sitten sä oot silleen, right, mutta sitten ehkä sen takia, koska se polttaa. Tämä on niinku myöhempää, niinku nuorempana silleen, miksi sä teet, jos sä et, niinku, maailma ei ole mustavalkoinen. Mutta ehkä just sen takia, että se polttaa, niin se pystyy sanoa, että se ei ole hyvä asia. Tiedätkö, mitä eli kokemus. Niin, ja muistatko, mitä sanoit alussa? On 2 erilaista tapaa oppia. Ja mitä sä sanoit alussa? Omista kokemuksista tai muiden kokemuksista. Just näin. Right. Ja mikä tämä kokemus saat olla tällä henkilöllä? Tämä meidän mielikuvitushahmo. Eli sattuu. Jep, jep. Hei, älä tee sitä. Jep. Mä kosketin siihen. Right. Ja sitten se tulee taas siihen, että okei, että nuorempana sä oot silleen, no miksi sä teet jotain, mitä sä itse sanoisit? Maailma on niin täynnä vääryttä ja tälleen. Mutta okei, hold on. Ehkä se sanoi just sen takia, koska se tekee, se ymmärtää siitä. Ja mitä mä voin oppia tässä? So like, put yourself first. Kyllä, tiedätkö, kyllä. Don't make it about other people. Kyllä. No toi kiilas jonon. No aiot sä kiilaa sen takia. Tiedätkö? Sitten se tulee taas siihen, että maailma on epäreilu. Mm-hmm. Niin on, duh. Mutta se ei tarkoita, että sun pitää olla epäreilu. Just näin. Tiedätkö, niin kuin, that's the difference. Just näin. Like, älä pistä kaikkea. Don't throw the baby with the water. Tiedätkö, ei, bath water. Mutta se on aina. Ei, mutta siis puhdas fakta, koska just se, tiedät sä, no siis, mut toi on tosi vaikea nähdä, kun sä oot nuori. On. Tai niin kuin mä puhun itsestäni, mä en puhu niin kuin nuorista. Joo, mutta siis ylipäätään siis, mehän ollaan kaikki tosi naivei, kun me ollaan kasvavassa iässä. Yeah. Tiedätkö, etenkin siinä vaiheessa, kun ihminen on vaikka 18-vuotias, ja musta tuntuu, että tämä suomalainen yhteiskunta on vielä niin kuin muovannut meitä niin kuin entistä enemmän siihen suuntaan. Siis mä muistan sen hetken, kun eilisen. Mä täytin 18. Just olin tyyli hommannut ajokortin. Ja onko mä käynyt intin? About ehkä. Ennen intiä. Intti ei ole tullut vielä siihen aikaan, mutta anyways. Täytin 18, ajokortti. Boom! Automaattisesti, koska mä elin sellaisessa maailmassa, että okei. Ja kun siitä puhuttiin niin paljon, että kun sä oot täysikäinen, sä voit ostaa röökiä, alkoholia. Sä oot aikuinen. Elämä alkaa, sä oot aikuinen. 5 vuotta myöhemmin, mä katson itteeni, kun mä olin 18-vuotiaan, mä sanoin, että mä olin lapsi. Mm. Herran aika, mä olin lapsi. Mä olin niin lapsi oikeasti. Mm. Niin se yhteiskunta kanssa, miten sä tavallaan, just mitä sä äsken sanoit, että kun mulla on niin naiveja, ja me tavallaan, no kun on naivi, mä uskon myös, että siinä on aika paljon myös sitä tuomitsemista. On niin herkkä tuomitsemaan kaikkea. Yeah. Ja se tulee samasta jutusta, kun ihminen tuomitsee sun juoksuun. No joo, ja sitten ihminen tavallaan. Että sä tuomitset niinku sun siis. Joo, se lähtee niinku susta tavallaan. Joo, sun maailma, mitä sä näet sisältä. Niin, sun on huono olla, niin sun on helpompi puskea se silleen, no vittu mitä paskaa, tyyppisesti. Kyllä.
mä voin tehdä mitä mä haluan, mitä paskaa, kind of. Mutta tota, sitten samaan aikaan, kun sä mietit oikeasti, mä muistan aina siis sen läpän, koska silleen, että jokainen meistä on varmaan kasvanut jonkinnäköisessä, joten jollain tavalla striktissä himassa, että on otettu niin tiukka kasvatus, josta mä oon todella kiitollinen. Oikeasti siis mä oon tosi kiitollinen, koska siis välillä, kun mä huomaan jotkut tai joitain penskoja, nuoria henkilöitä. Kyllä, me ollaan nyt näitä vanhoja ja nyt. Joo, mutta ei. Ootko sä kuullut se meemi? Let me tell you something. Niin let me tell you something. Siis välillä, kun mä seuraan ihmisiä, en seuraa, vaan huomaan, näen, havaitsen. Pitää olla tarkka sanavalinnoissa. Suomi on kaunis kieli, by the way. Suomi on todella kaunis kieli. Suomen kieli, mä en tiedä muista kielistä, mutta suomen kieli on tosi sille precise. On, mutta suomen kieli on myös todella ovela, nokkela, taitava. Yksi väärä sana voi vielä koko kontekstin ihan eri maailmaa. Right. Anyhow, mä havaitsin paljon tilanteita, että jossa mä siis tavallaan huomaan, että miten esimerkiksi joku ihminen, tai millä tavalla hän on saanut kasvatuksen. Ihan vaan siis, että sä observoit ja kuuntelet 2 minuuttia, miten hän juttelee hänen vanhemmilleen. Niin sä saat aika hyvin kiinni, että et, miten tämä henkilö on saanut kotikasvatuksen. Jos ei siellä ole kunnioitusta, jos ei siellä ole niinku arvostusta, ja eikä silleen tiedä, että näin, vaan tavallaan, miten sä oikeasti osaat kunnioittaa vanhempaasi tai vanhempiasi, joka sitten taas kulkeutuu, että kuinka sä osaat arvostaa ja kunnioittaa sinua vanhempi, miten mä nyt sanoisin, sua vanhempia henkilöitä. Ihmisiä, henkilöitä. Niin mä oon tosi iloinen, että mä oon saanut oikeasti kunnon striktin kotikasvatuksen, koska sitä kautta oppinut myös aika paljon, että miten se toimii. Niin, ja siis kyllä sä huomaat, niin kuin huonosti kasvatettu henkilö, ne ei vaan, kyllä sä huomaat, että ketä on saanut hyvän kasvatuksen, mutta sitten taas toisaalta mä mietin silleen, että mutta voidaanko mä sanoa niin, että koska ihminenhän muuttuu aina jossain vaiheessa. Right. Joo, ja sitten mä mietin kanssa silleen, että mä oon saanut tosi striktin kasvatuksen, mutta sitten mä niinku yläasteikäisenä mä puhuin tosi paljon ja jossain vaiheessa, että sä niinku käyttäydyin huonosti koulussa ja näin. Ja se ei mitenkään johtunut mun vanhemmista, vaan se johtui varmasti, niin kuin mä en edes osaa sanoa, mistä se johtui varmaan siitä, että mä yritin saada kaverin vieressä nauramaan tai olla että sä ootko päin. Yritikö olla the cool guy? More like a class clown, koska se oli ainoa tapa saada huomiot, I guess, nyt kun miettii. Mutta sitten mä muistan kerran, mä joudun niinku Rexin puhutteluun ja sitten se Rex sanoi silleen, niinku, että jotain tyyliä, että mitä sun vanhemmat sanois tästä, tai onko sun vanhemmat kasvattanut sut tällaiseksi. Ja sitten se hittas eri paikkaa, bro. Mä aloin itkeä, mä olin yläasteikäisen, että ain't cool, let's cry. Wow. Ja sit mä olin vaan silleen, niin kuin, like obviously I didn't think much of it. Obviously I knew that it feels bad. That was a low blow. Tai silleen, niin kuin, että se kosketti johonkin kohtaan, mitä en niin kuin aikaisemmin koskenut. Tai silleen. Tullut ajatelleeksi, joo. Joo, mutta mä muistan, että se kuitenkin pysäytti mut. Tai silleen, toi oli silleen, että puhuttiin vanhemmista. Mä sanoin, oh my god, tiedätkö? Niin, niin tavallaan, oliko toi myös sellainen hetki, että sä niinku, tavallaan semmoinen kello kilahti ja sit sä aloit niinku miettiä, että hei, mä haluan, mä en osaa tarkalleen sanoa, mutta mä muistan tämän asian. Joo. Tiedätkö, mitä meinaa? Mutta tuntuuko se, jos sä mietit sitä tunnetilaa tällä hetkellä, tuntuuko se siltä, että tavallaan sä halusit, että sun vanhemmat on ylpeitä susta? Oliko siinä semmoinen tuntemus millään tasolla? No mä koen silleen, että mun takia mun vanhemmia dissataan täällä. Tiedätkö, niin joo, että ja sä et halunnut sitä. No, koska they're better than that. Tai silleen, they have nothing to do with that. Just näin. Ja sit mä juttelin tässä niinku kasvatukseen liittyen, niin sit mä juttelin yhden tosi läheisen ystävän kanssa, niin sit se oli silleen, että ennen kuin mä sain lapsia, mä en älynyt tätä, mutta sit kun mä sain lapsia, mä ymmärsin, että niinku lasten kasvatuksen myötä, että huonosti käyttäytyvä ihminen, sitä on vaan kasvatettu huonosti. Niin kuin he just don't know. Se on silleen, jos sä annat lapsen niin kuin kasvaa silleen ilman mitään sääntöjä, ilman mitään niin kuin koulutusta tai sellaista tietynlaista upbringing, niin sit se on silleen, niin kuin, sit ne käyttäytyy huonosti. Ne testaa, ne katsoo, että onko tämä ok. Mulla on hauska semmoinen hauska lause tähän näin. Yhtälö. Kind of.
kirjoittakaa. Voisi kuitenkin sanoa, että se on yhtälö. Kirjoittakaa kullalla, tatuoitakaa, tiedätkö, vasempaa rintaa. Mä en ole mikään sertifioitu lääkäri. Tai guru, tai joogi, mutta mä uskon en näin. En vielä, mutta anyway, go on. Seuraavassa episodissa, kun mä tuun käymään, niin mä oon jo. Welcome. Mutta tiedätkö, kun ihminen on, mä oon tosi pohtiva. Mm. Ja mä ajattelen tosi paljon, niin kuin todella paljon. Vaikka mä höylätän paljon, mä ajattelen paljon. Mm-hmm. Mä käytän tosi paljon. Mä ajattelen uskon, todella bro. Paljon. Ja tämä, mitä mä tuotan suusta, niin se on joku alle 50%, mitä mä ajattelen. Okei, sä oot hypättänyt tätä niin paljon, jos tää ei hyvä, niin mä lähden menemään. Anyway, go on. Mut siis kun puhuttiin, että et lasten huono käytös ja näin poispäin, että et se on niinku vanhempien huonoa kasvattamista. Mutta mä uskon myös toisaalta, että se, että vanhemmat ei pysty pitämään omiin lapsiaan raameissa, on myös sitä, että et vanhempien lapsuuden traumat heijastuu myös lapsiin, jolloin on vaikeaa laittaa niitä fraameja lapsille. No mihin tämä sitten tulee? Jos et sä pysty laittamaan sun lapsille runkoja ja sulla on vaikka tietty käyttäytymismalli, jonka sä oot oppinut sun omilta vanhemmilta, niin et sä pysty opettamaan sun jälkeläiselle niitä. Ja tämä yhtälö jatkuu niin pitkään, kunnes joku sukupolvessa tajuu, että stop, että näin ei voida toimia. Meidän on helppo sanoa, että oh man, että mun vanhemmat teki mulle tällaista. Mä en ikinä halua tehdä eli mun lapsille tällaista. Eli ne teki mulle väärin. Joo, ja sitten sun on helppo sanoa, että mä en halua tehdä näin mun lapsille. Mutta jos on se tapa, periaatteessa jos se on se tapa, miten, että sun ainut tapa, mihin sun on helppo tarttua, sä osaat reagoida vain sillä tietyllä tavalla. Mä voin luvata, mitä todennäköisemmin. Se on myös se tapa, jolla sä sitten käsittelet sun pientä. Siis 100% mä allekirjoitan. Ja jos et sä, kun puhuttiin niistä muutoksista, jos et sä ole valmis, sit menee oikeasti niihin syviin ajatuksiin sun itses kanssa, että kuka sä oot, millainen sä oot, miten sä näet asioita, niin sit se sykli jatkuu aina ja aina ja aina. Siis 100%. Koska tosi monesti on, siis tosi monet vanhemmat aina, tai siis ei aina, mutta tosi monet ihmiset tosi herkästi, usein. Tosi usein, no en nyt halunnut sanoa syyllistää, tai näkee niin kuin omassa lapsessaan sen vian, ja sitten tavallaan peittää se silleen, että mä en tai ollut. Elää niin kuin lasten kautta uutta elämää, tai ei, mutta siis silleen, että sanotaan, että jos on niin kuin ongelma lapsi, niin vanhemmat reagoi miten, useimmiten siihen. Joo, tai sitten tietysti se, että no, en mä ollut tommonen. Right. Ja tiedän, mitä me tehdään kanssa. Se heijastaa niin sua, joo. Mistä puhutaan ihan alussa. Se on peilikuva. Kyllä, kyllä. Ja tavallaan, tiedätkö, että se ei opi niitä mistään muuta kuin himasta. Totta kai on ulkoisia tekijöitä, että lapsen kaveri puhuu tällä tavalla vanhemmille, mutta loppujen lopuksi se pitää lähteä susta, koska jos sä huudat sun lapselle, niin mitä todennäköisemmin, jos sun lapselle tulee paha olo, hän yrittää ilmaista itseään, mutta kun hänelle ei ole mitään toimintamalleja, kuinka ilmaista, jos surettaa tai on paha olla, hän todennäköisemmin huutaa. Kyllä. No jos et sä oot taas tottunut siihen, että huutamiseen voi myös reagoida eri tavalla kuin huutamalla, mitä sä teet? Sä huudat. Sä alat käyttää auktoriteettia väärin. Sä alat käyttää pelonvoimaa. Ja pahimmassa tapauksessa väkivaltaa. Just näin. Siis mä samaa mieltä. Sori, mä keskeytin. Tää on myös se syy, minkä takia se on tosi surullista, että monet lapset sit kasvaa myös semmoiselle, että ne menee tosi sulkeutuneeseen tilaan. Ja mä palaan tällä myös siihen, kun sä sanoit, että lapsi on tosi älykäs. Lapsi on myös tosi älykäs suojelemaan itseään. Right. Ja kun lapsi suojelee itseään kaikilta noilta huudoilta, niin omat vanhemmat ei välttämättä enää ole se turvapaikka, jolle kertoo tuntemuksiaan. Sitten vanhemmat ihmettelee 10 vuotta myöhemmin, minkä takia se eikin kerro meille mitään. Right. Koska sä etkin ollut se henkilö, jolle pystyy sanomaan. Niin, just näin. Yllättäen huomata, että lapsi, mä olin sanomassa kakara. mä olisin kauhean psykologi. Tämä lapsi, jolle huudettiin tiedätkö, 5 ikävuodesta tyyliin 8 ikävuoteen asti. Ja täytyy muistaa, 6 ja 8 vuoden
8 ikävuoden välillä tapahtuu sen lapsen tyyli isoimpia muovauksia, että miten hän näkee maailmaa. Tämä on siis tutkimuksia perustuvat, mutta lapsen aivot kehittyy niin valtavasti. Se on vähän niin kuin profiili. Joo. Käyttäjäprofiili muodostuu siihen. Kyllä. Lapsi omaksuu erilaisia tunnetiloja, jotka hän oppii vanhemmiltaan. Kyllä. Niin sitten ihmetellään myöhemmin, että lapsi onkin sen ikäinen, että hei, tämä on aika itsenäinen tämä meidän Liisa tai Valtteri. Se on 12. Mutta sitten ihmetellään, että minkä takia Liisa ei enää joku puhu omista tuntemuksistaan niin paljon. Koska lapsella on se olemassa oleva pelko, että hän suojelee itseään. Koska hän muistaa kun eilisen ne huudot. Että jos hän huutaa omalle isälleen tai äitilleen, sieltä tulee se huuto takaisin. Jep. Joo, siis no, mulla on ollut tosi strict parents. Siinä on ollut hyvät puolet. Mutta miten se on niinku muokannut mua, plus mä oon lukenut paljon niinku psykologiaa, mun mielestä ihmismieli on tosi mielenkiintoinen ja mä jatkuvasti niinku opiskelen sitä ihan mielenkiinnosta, niin se on tullut siihen, että hei, mitä sä teit tän? Sitten mä oon aina keksinyt selityksiä, mä oon keksinyt teorioita ja sitten mä oon joutunut käyttämään mun verbaalisia taitoja puolustaakseen sitä, tiedätkö? Ja sitten eri ihmiset muokkautuu eri suuntaan ja onko tää nyt huono asia? Ei. Sä opit mun mielestä niinku kenenkään lapsuus ei ole täydellinen ja sit se muokkaa sua, mut sit jos pystyy niinku just kattoo itse tutkiskelu, mikä on silleen know yourself, niin sit sä pystyt niinku hyödyntämään sun vahvuudet ja kehittämään sun heikkoudet tai whatever you wanna call it. Ja sit just toi, mistä puhuit, että you know, et tosi monet perheet on niinku automaatiossa, tiedätkö, niinku jatkuvasti. Puhutaan esimerkiksi alkoholisoituksista perheistä, tiedätkö, niinku, että generation to generation, sukupolvesta toiseen ihmiset on alkoholisoitunut, kunnes tulee se yksi henkilö, joka on silleen, että tiedätkö mitä, tämä ei toimi, ja sitten se voi muuttaa koko sen perhedynamiikan, kun taas että voi olla, että on ollut hyvä perhe siinä mielessä, että siellä ei käytetä päihteitä väärin, ja sitten taas se yksi henkilö, yksi, joka päättää. Joo, ja yleensä, niin kuin mä en halua sanoa, etteikö se voisi olla nainen, mutta yleensä se on mies, niin kuin mä oon huomannut, että joka pystyy silleen, tai no ehkä mä näen tämän sen takia, koska mä oon ite mies. Joo. Scratch that, mut se on henkilö. Koska no, anna tulla vaan. Mut siis silleen, niin että ja sä voit olla se henkilö. Sä voit, niin kuin mä puhun itselleni ja muille, sä voit olla se muutos. Mut se ainoa tapa, miten se muutos tapahtuu, ja mä allekirjoitan 100%, mitä sanoit tossa mun kaikkien ymmärryksen mukaan. Know yourselves. Know the world by knowing thyself, tiedätkö? Et jos sä tiedät, ja sitten se on loputon prosessi, kuka sä oot. Ja sen takia me tullaan takaisin tähän ensimmäiseen kysymykseen. Kuka sä oot, bro? That's my guy. Ei tässä mennyt kuin puoli tuntia. No niin, pistetään kiinni. Lähdetään menemään. Katseet on silleen, että okei, mutta me ei vieläkään tiedetä, kuka tää tyyppi on. Se on vaan puhunut. Okei. Okay. Ehkä se on parempi tietää nyt. Joo, ja ehkä tämä myös antaa sen paremman kuvan. Tämä oli aika hyvä tyyli aloittaa. Kuka on Michael and Tima? Kuka mä olen? Mä olen A.K.A. Nigel. Nigel, ja mä kohta avaan tämän Nigelin, koska siitähän se lähti, että osa ja harva tietää. Ja mä oon myös tavallaan tosi kiitollinen, että kaikki ei tiedä sitä Nigel lempinimiä, koska se on tavallaan myös mulle sellainen tiedä, että nimi, että the real ones. Tiedätkö, ne OG-tyypit tietää Nigelin. Nice. Ja tiedätkö, let it rest in that. Älkää kertoa kellekään. Shhh. Ja mä muistan, siis edelleenkin, mä hyppään kohta siihen, mutta kuka mä olen? Kuka on Michael? Mä olen isä. Mä olen mies. Mä olen puutarhaintoilija. Mä olen pohdiskeleva henkilö. Mä olen yrittäjä, mä olen elämästä nautiskelija, mä olen oppiva henkilö, ja Michael on ehkä tätä. No sitten kun sä kysyit tai sanoit tosi hyvin, että sit on tää Nigel, josta mä aina ennen kuulin, ja kaveriporukuissa liikkuu tää Nigel-nimi, ja aina kaikki sanoo hyvää. Mä en ole tavannut ketään, joka olisi sanonut, että Nigel on ärsyttävä tai... Varmasti niitäkin. Varmasti on, mutta mä en ole tavannut sellaisia. Mä oon myös osannut olla ärsyttävä. Anyway. Kuka on Nigel? Nigel on ehkä taas se henkilö, joka luo sen ihmetyksen. Nigelhan on siis nimi, jota mä en ikinä itse keksinyt. Tämähän on hauska juttu, että tää lähti joskus niinku foodisajoilta. Muista, mä aloitin
FC Konnussa ja meitä oli hirveä litania pelaajia ja yksi kaunis päivä treeneissä me vaan päätettiin, että niin tutustumisen jälkeen, että keksitään lempinimet itsellemme. Kun me tullaan treeneen, meillä on lempinimet. Antti, Ana, Ville, tiedätkö, hei V, Topi, tai Topias Topi, näin. No sit tultiin mun kohdalle. Michael. Ihmiset alkoi vähän vääntää silleen, Mikke, nää. Mika, nää. Joku heitti, mitä olisi Nigel? Ja edelleen tähän päivään asti se on mulle semmoinen nimi, että se on smooth. Se on smooth, mutta se on aina mulle vähän semmoinen vieras. Tiedätkö, okay. Koska mä en ikinä antanut tavallaan niin kuin vihreät valoa, kun, ja tämä on hauska, kun mä nyt avaan tämän sulle. Sitten se niin kuin muut innostui siitä. Joo. Että Nigel, wow! Nigel, what? Nigel, wow! Tiedätkö, siitä tuli vähän semmoinen. I didn't okay. choose it. Mä en edes valinnut tätä. Mä en tehnyt mitään se eteen, whatever, fine. Mä ajattelin, että ihmiset unohtaa sen. No sit osan jengiläisten kanssa me käytiin samaa ala-astetta, Vesala-ala-astetta. No sitten siähän se levisi kuin rutto. Et sit ihmiset unohti tämän Michaelin kokonaan ja mä olin Nigel. Ja sit siitä tuli tavallaan uusi normi. Nigel. Mä muistan, kun eilisen kun yksi kavereista tuli hakee pihalle. Niihin aikoihin ei meillä ollut kännyköitä. Right. Ne oli niitä kultaisia aikoja, kun käytiin hakea kaveri kotiovelta. Ja mä en ollut kotona silloin. Mä olin jossain takapihan leikkimässä ja rakentaa jotain majaa. Ja kaveri tuli pimpottaa ovea ja sitten se kysyi mun äidiltä, onks Nigel kotona? Sitten mun äiti katsoi siellä. Kuka? Nigel. Silleen, the fuck you don't know? Nigel. Niin sun poika. Sitten se on silleen, ei. Täällä ei asu Nigeli. Hän meni himaa, sit äiti on silleen, kuka on Nigel? Siin mä olin silleen, oh my god. Sitten kun mä en ikin uskonut, että sä oot kantautunut niin pitkälle, sit mä kerron mun äiti, mä äiti nauru. Mä silleen, joo, että mä sanoin sun kaverille, että täällä ei asu Nigeli. Ja sit myöhemmin mä menin yläasteelle, ja tiedätkö tavallaan mä koin, että ihanaa, että mun ei tarvitse aloittaa tätä lempinimihässäkkää uudestaan, että Nigel, tätä Nigel. Siitä vaan mä olin Michael. Kunnes taas jotenkin se lipsahti jossain, tiedätkö, kotibileissä, että Nigel levähti uudestaan. Right. Ja Nigel on ehkä tämmöinen tyyppi, joka on ehkä sitten taas tämmöinen, tiedätkö, menevämpi, tekevämpi. Nyt mä saan kuulostaa, että mun on kaksi eri persoonaa. Man, you're bipolar. Mut sanotaan näin, että et Nigel on siis nimi, joka lähti todella, todella, todella random tilanteesta. Ja mä oon tosi kiitollinen, jotka niinku, tavallaan siis se on aina hyvä, koska jos joku kutsuu mua Nigel nimellä, niin siitä on myös muovautunut semmoinen mulle, että jos sä kutsut mua Nigel nimellä, niin mä tiedän, okei. Okay. OG-äijä. Joo. OG-äijä. Right. Että se vaan OG-äijä kutsuu mua Nigel nimellä. Joo. All right. Sitten jatka vaan. Sano vaan. Ei vaan, siis jatka vaan. Mä haluan puhua Mamafist. Okei. Koska me ei avattu sitä, että mikä se on. Aluksi puhuttiin Mamafist. Joo. Marjaniemen mafia. Just näin. What's up? Mikä se on? Se on lifestyle elämän, etsi elämän. Siis se on lifestyle vaatebrändi, joka lähti ideasta. Kivasta fiiliksestä, painottu tiettyyn alueeseen, niin kuin tiettyyn aikaan, otti jollain tavalla jonkinnäköisen tuulen alle, en tiedä voiko sanoa näin, tuntuu aika raskaat sanoa, mutta se oli aika nopeasti huomioitu juttu niihin aikoihin, ja sitten se alkoi elää omaa elämää. Right. Onko sitä vieläkin niin kuin pystyy käydä ostamaan? Se on olemassa. Tähän. Pistetään linkki alas, jos joku haluaa käydä chiigaa. Vielä ei ole mitään. Linkki voi laittaa, mutta ja ehkä siitä on myös tullut semmoinen kiva fiilis, kun puhuttiin just siitä, että mutta hei, nämä podcastit elää, so you never know. Yep. Okay, just so fine. We'll put it down there, you can really check it out. Mutta siis joo, Mamafon vaatebrändi, joka ei ole sidottu mihinkään genreen. Nykypäivisin voisi sanoa näin. Silloin alussa se oli ehkä vähän skeittipainotteisempi, koska silloin skeittaaminen oli mulle tosi lähellä sydäntä. Mä niin kuin nautin siitä, että vaikka mä en osannut niitä kaikkia temppuja, mutta mä harjoittelin skede-kuvaamista, koska musta oli siistikin taltioida ihmisten fiiliksiä. Mä osasin niin kuin elää
ihmisten tiedätkö, onnistumisia. Jos joku onnistuu, niin mä sain sen fiiliksi. Mä sanoin, että damn it, tää on se juttu, että vitsi mä sain, että tautioituu ja näin poispäin. Mutta on aika läppä, koska mäkin fanitan semmoista skeittarivaatetusta. Mun mielestä se on tosi cool. Just näin. Mä yritin itse, mulla on kaksi skeittiä, mulla on yksi longboard ja yksi normi. Ja mä sain just Ollien, tiedätkö? Mun mielestä se on niin cool, kun joku osaa skeittaa. Pelkästään se, että sä rullaat. Pelkästään se, että sä rullaat, sä niin kuin meet eteenpäin. Right. Paikasta A paikkaa B. Sulla on hyvä, just se täydellinen musiikki täydelliseen hetkeen. Kesäloma. Kesäloma, renkaat rullaa, sä vaan meet. Sitten silleen, tuntuu hyvältä. Tuntuu hyvältä. You know? Ja sitten myöhemmin, totta kai asiat kehittyy, opitaan lisää uusia asioita. Totta kai tyyli muuttuu myös matkan varrella. Tyyli elää, voisi sanoa, ei muuttu, vaan tyyli elää. Ihmiset muuttuu joka päivä. Ihmiset muuttuu, jolloin sitten fiilikset muuttuu myös vaatteisiin. Designit alkoi muuttuu, mutta mä oon tosi kiitollinen myös siitä, koska tavallaan ihmiset on nähnyt myös Mamafin eri valossa eri tavalla. Ja mä koen, että se on ollut tosi iso onnistumisen merkki, koska joillekin tulee mieleen ne skede-ajat, joillekin tulee mieleen ne ajat, kun oli myynnissä college-paitoja, ei ollut niin skede-tyylisiä, joillekin, kaikille tulee erilainen tarina. Mutta mä tiedän yksi asia, että kaikille tulee kuitenkin tosi leija fiilis siitä. Kuitenkin. I know that for sure. Tai silleen, niin kuin, että mä dikkasin, it was colorful, it was nice. Väri oli, ja ehkä siihen aikaan myös silloin, kun alkoi niin näkee, että kaverit halusi käyttää musavideoilla, niin kuin Kledyä, silloin oli ihan silleen, damn it, wow it, wow it. Et sitä tunsi, että tosi iso kiitollisuutta ja onnellisuutta. Joo, ja sitten mä tiedän, niin kuin, shout out to Tony Singh, niin tiedätkö, kaikki ne, niin kuin, ne oli silleen, että joo, Mamaf, tiedätkö, ja sitten ne oli tosi ylpeitä siitä, niin kuin, ja silleen, niin kuin, and I think se puhuu aika paljon niin kuin siitä kaveripiirissä, missä me ollaan oltu. Kyllä. Että on niin kuin positiivisia äijiä, tiedätkö, Pietulle, shout out. Kyllä, tiedätkö, kyllä, niin kuin, shout out Pietu. Eiks niin, siis tota, en mulle niin kuin Mamaf on tota, niin kuin, like, it's... Se community, tiedätkö, niin kuin the way I see it, tiedätkö? Kyllä, kyllä. Ja tota, mun mielestä hieno juttu, ja mä toivon, että se, niin kuin, I don't know, mitä plänejä sulla on. Siellä on paljon plänejä. Mä en pudota kaikki hedelmiä nyt, mutta tota, sanotaan näin, että se vapauden tuntemus, se tunne, kun sä tiedät, että sulla ei ole mikään kiire, kukaan ei pakota sua tekemään asioita. Right. Mä voisin vähän niin kuin sanoa, että mulla on samanlainen olo, kuin artistilla, joka omistaa oman levyyhtiön ja pudottaa silloin, kun on se oikea fiilis, hetki. Ja just life. Joo. Silloin, kun tuntuu, että mulla on settejä niin kuin viiden albumin edestä. Can't force it. Joo. Ja sit kun tuntuu, kun esimerkiksi nythän mä oon kiinnostunut juoksemisesta, niin mä sain heti inspiksi, oh my god, että mä haluan liittää tämän juoksemisen jollain tavalla tähän näin. Että mä saan taas ehkä uuden, tiedätkö? Kunhan se näyttää siltä, miltä sus tuntuisi sillä hetkellä. Se pitää olla aitoa. Ja ihmiset aistii sen. Kyllä. Tiedätkö? Ja mä oon saanut sellaisen kuvan siitä. Ja it's all good, man. Sitten kun tulee jotain uutta, niin tuu tänne podcastiin droppaan. Mä droppaan sulle sitten. Se on joo, mä haluan sit merchi. Ei, that's a pure promise. That's a pure promise. Ja mulla ei vielä iso seuraajakuntaa, mutta who knows? Hey, we'll make it happen. Hei! Musta tuntuu, että me ollaan puhuttu aika pitkään. Onko sulla jotain, mitä sä haluat vielä pois sun sydämeltä? Tiedätkö, joku semmoinen asia? Ei, siis tiedätkö, tää oli hauskaa. Tää oli hauska konvo. Musta oli siistiä heitellä ajatuksia. Ja musta tuntuu, että mun ja sun jutut vaat, että se kimpoili ympäri huonetta. Mä en tiedä, miltä se näyttää, kun tää tulee ulos, mutta mulla oli hauskaa. Joo, ja siis mä pystyn samaistumaan tosi paljon suhun. Me ollaan kummatkin... henkilöitä, joiden vanhemmat tulee eri kulttuureista. Ja sitten me ollaan, ootko 92? 92. Joo, mä oon 92 kanssa. Ja no, Itä-Helsinki. Ja sitten samoja kaveriporukoita. Ja niinku, as if I'm talking to myself, but different. Tiedätkö? Ja silleen, niinku, että mä huomaan, että me ollaan menty myös niinku, elämässä tietyllä tavalla. Samaa polkua, eri polkua. Right. Me ymmärretään meidän lähtökohdat. Mutta se on tämän elämän hienous ja tavallaan, siis mä vielä nostan uudestaan, Itä-Helsinki, tiedätkö, on ollut hirveästi stereotypioita Itä-Helsingistä, että mut kato meitä nyt. Jep, jep. Silleen nykypäivänä ihmiset heittää läppää silleen, että
herran aika, kun nykynuoriso ei enää osaa puhua suomea. Mm. Tämä on nyt ehkä, niinku, ehkä tää on niinku sieltä niinku raimmista päästä, päädystä, mitä me nyt nappasin. Mutta pointtina se, että se polku, mitä me ollaan jouduttu käymään, että tavallaan, että me voidaan uppoutua tähän samaan yhteiskuntaan, tiedätkö? Mm. Niin, se on kaunista, koska mä uskon, että ysäri lapset, jotka on syntynyt Suomessa, tai ylipäätään kasvanut Suomessa ysäri aikoihin, on käynyt aika pitkän ja raadollisen, jollain tavalla raadollisen tien, ennen saa raivattua sellaisen oman spacein. Joo, koska ei silloin ollut niinku siisti, jos sä olit mammun lapsi, se ei ollut mitenkään cool. Nyt sä näet niinku suomalaisia lapsia, jotka yrittää puhua kuin mammut. Oikeasti veli valla. Mikä fiilis sulle tulee, jos sä kävelet itseksen Matrixellä ja sit sä näet, mä en tiedä miksi mua on jotenkin fiksautunut tähän Valtteri-hahmoon, mutta Valtteri on jossain, siis holy ego, ja oikeasti, mä tulin vanhemmilta, mä olin menossa himaa bussilla, tästä joku pari vuotta, mä olin itseksen bussiasen, itseksen dösärillä. Sä tiedät sen klassisen, itiksen dösäri, niin siinä on se R. Ja sit mä katsoin bussiaikataulu silleen, mä katsoin, monet 5:50 lähtee ja... Right. Mulla on aina yleinen läppä, että tiedät sä, 9:00 se on aina ilos porukkaa, 9:00-5:00, jengi pääsee koulusta, 5:00-10:00, on valmiin. Silloin niinku, it goes down, tää oli huono läppä, mut siis... Anyway. Mä olin menossa himaa, ja mä huomaan, Valtteri, friendiensä kanssa, bustailee siellä, that's cool, you do you. Mut kun Valtteri avasi sen suun, mä olin vaan silleen, what? Sinä? Ja se kuulosti kirjaimellisesti tältä, Abdi, walla, mihin sä meet, älä jaksa bro, ihan oikeesti bro. Ja mä aloin miettiä silleen, että wow, tää on kaunista. Mutta samaan aikaan mä aloin niinku, vähän niinku tärisee, koska musta vähän niinku tuli Valtteri isä sille hei. Identiteettikriisi. Hei. Jos mun on pitänyt oppia puhumaan, right. Puhu kielellä, jonka ymmärrän, niin what the fuck is this? The fuck is this shit? Mut se on myös hauskaa. Joo, siis toi on aika läppä, koska mä muistan itsekin, että oli semmoinen tietynlainen Itä-Helsinki, tiedätkö, mamu-aksentti, tai murre, tai whatever you wanna call it. Ja sitten jossain niin korkeakoulussa, kun oli, niin sit muistan yksi mun luokkalainen, joka oli myös niin maahanmuuttajataustainen, tai vanhemmat tulee niin muualta, niin sitten se on silleen, että bro, älä puhu tolleen. Sitten kun sä menet haastatteluihin, ei ne ota sua ikin töihin, tiedätkö? Mutta se on aika surullista. Right, I know. Ja sit mä oon silleen, okei, no tästä lähtien mä alan puhua vähän virallisemmin. Joo, mutta huomaat sä, mikä niinku semmonen kompleksi, siis niinku kahden muttakin taistelu siitä tulee. Että sehän on se muttaki, joka on tottunut olet, tiedätkö? Mut kummassakin mä yritin impressaa jotain ryhmää. Mut eikö se ollut aika raskasta loppujen lopuksi? Joo, tai silleen, tiedätkö, impressaa, että ei se ole silleen, että joka päivä niin kuin silleen aktiivisesti. I don't know, mutta siis, tiedätkö, it is what it is, and you know, like you said, just let it go with the natural flow. Joo, se on, ja who cares, ja ehkä mulla on myös se, tiedätkö, että kun miettii, että tavallaan sä näet tiettyjä johtamismalleja sun elämässä aikana, sä näet tiettyjä maneereja, sä näet vaan tietynlaisia niin kuin, tapoja, miten ihmiset toimii. Ja sun on aina helppo luoda se vastakohta ja helppo myös rakentaa se semmoinen mielikuva, mitä sä et halua olla. Right. Yksi niistä on se, että kun tavallaan, jos puhutaan jostain toimarista tai jostain johtohahmosta tai henkilöstä, joka on johtotehtävissä, niin ensimmäiset mielikuvathan on aina ne, että okei, no puku päällä. Sulla on puku päällä. Oh my god, iso tyyppi. Iso juttu tulos, bro. Täällä ei ollut puku päällä. Nahkalaukku, tää on tekijä. Ja mä oon aina sit taas ollut ehkä enemmän sitä mieltä, että vittu olisi coolia, että joku päivä mulla on iso firma, oma firma. Mä työllistän ihmisiä. Mut mä haluaisin olla just se tyyppi. Ihan sama, onks mä toimari. Ihan sama, kuka mä oon. Mut jos se on mun nimen alla, niin mä meen tapaamisiin kollarit päällä. Mä oon sellaisessa lafkas töissä, missä meidän toimari on yksi mun parhaimmista kavereista. Just näin.
Ja se on just sellainen, mitä on jo välillä silloin kollarit, välillä silloin se pukee, mitä se pukee. Ja... Mutta eikö silloin, koska tavallaan jos miettii, että ihmistuntemus, niin mehän tosi helposti piiloudutaan tiettyyn raameihin. Eli jos on joku toimitusjohtaja, okei, ei mennä niin pitkälle. Jos mun pitäisi tutustua suhun ja sä oot toimitusjohtaja ja meidän pitäisi käydä kauppaa jostain asiasta. Mä oon henkilönä sellainen, että mä en ehkä lämpee, jos sä oot tosi feikki. Eli sä piiloudut johonkin, tiedätkö, niin kuin tiettyyn pukeutumistyyliin. Se tuo ittees esille niin kuin ihmisenä. En mä luota suhun. Jep. Mä en luota suhun. Joo, mun faija sanoo aina, että se joka yrittää näyttää, se jolla on, niin sen ei tarvi, se ei yritä näyttää, tiedätkö? Just näin. Se jolla on, niin se tietää, että sillä on. Tiedätkö, whatever. Joo, joka yrittää niinku over and... Niinku semmonen overexpressi tälleen, niin ei sit tuu, sä ite tiedät, jos sä yrität feikkaa, tiedätkö? And I guess aitous on, arvot muuttuu jatkuvasti maailmassa, mutta aitous on sellainen asia, mikä on ehkä semmonen, kaikki yrittää olla aitoja. Mm-hmm. Jopa se, joka on feikki, se yrittää olla aito. 100%. Right. 100%. Mut pitäisikö lopettaa tää podcasti? Tää on mennyt tosi pitkäksi. Tai silleen mä pelkään, että nämä kamerat, että se on loppuun jossain vaiheessa. Mut hei, tää oli hyvä tässä. Tää oli hyvä. Hei, mut oikeesti siis niinku, tilatkaa muuttakin kanava, pysykää kärryillä. Tää tyyppi tekee taikoja ja kuunnelkaa muuttakin asioita. Oikeesti mä kiitän sua. Mä oon tosi otettu, että sä kutsut mut tänne. Ja mä haluan jatkoskin olla. Bro, tää anytime, sulla on jotain, mitä sä haluat saada ulos, like, soitat mulle, laitat viestiä tässä. Mä sanon vaan, muttakin hei, mulla on asia. Mä en halua kuulostaa miltä Trump, että sille hei, muttakin, mut on suljettu kaikkia platformit. Mä haluan tulla ränttää. Sit sä oot silleen, wow, jos sä tuut tänne riahuun, mut cancelataan. Ei, jos sut cancelataan, mä cancelan itteni sunkaan. You know how it is. Just näin. Mut just silleen, kun miettii, että Tää on hieno juttu, mitä sä teet niin oikeesti. Yeah. Pidä kiinni tästä. Sä oot ensimmäinen Suomessa laatuas, joka tekee tätä omilla kasvoilla. Aidosti. Sulla on erilaisia ihmisiä. Pysy samanlaisena. Totta kai sä muutut, sun arvot muuttuu, sä kehityt, sä näet. Just do you. Yeah, man. You make me blush. Mä alan kohta itkeä. No. I'm really honored and grateful. Ja pitää sanoa myös, että Nigel, niinku, se on outo aina niinku, kehuu, ensinnäkin ottaa kehu vastaan, mutta kehu toista ihmistä, mutta siis Nigel tekee hienoja juttuja, and I know like in the future, ihan sama mitä sä teet, it's not what you do, it's how you do it, ja I'm talking about you.